Vittu kaikilla tää saatana daddy shoes. Ei mitään, täällä tuli jälleen kerran yksi. Moi iskä! Ja kaikilla on daddy shoes. On mulla ongelmia, mut sä et oo yksi niistä. Niin. En ookaan, lue kiitos siitä. Onneksi live tuli, joku rupes valittaa mun Fibil-hoitajista. Ärsyttää mun eka video posti vihapuheen takia. Okei, teet sä valituksen. Teitkö valituksen? No niin, moi. Oliko hyvät kauneussumet? Siis mä nukuin varmaan 3 tuntia, koska mun niska on niin jumissa, mä en pysty taittamaan tän enempää mun päätä. Niinku toisen. Ja mä oletin, että toi niinku auttaa siihen, mut se on vielä enemmän jumissa nyt mun niska. Onko joku pitänyt sua headlockissa? Siis mä en tiedä, mä oon nukkunut viime yönä jotenkin, ihan siis jotenkin. Ja mä oon tänään ottanut särkylääkettä ja mun äiti laittoi siihen jotain semmoista voidejuttuja ja kaikkea. Ja mä en tiedä mitä mä teen, mä kävin salillakin, kun mä ajattelin, että ehkä se aukeaa sieltä jotenkin maagisesti. Ei. Niin, no niinku, what can I say? Sä alat tulla vanhaksi. Niin, eikö tämä siis on niinku vanhuutta sitten? Mutta mä toivon, että viisaus tulee sitten sen mukana myös, että sitä ootellessa. Vassari Kalmari, mä suosittelen tekemään valituksen TikTokille, koska jos sulla tapahtuu lisää, niin TikTok muistaa sen, että sulta on poistettu video, sit sulla tulee varoitus. Et suosittelen tekemään valituksen. Siis mun pahin pelko on, että mun tili poistettaisiin. Se olisi ihan hirveetä. Onko sun bannattu videoita? Ei, mulla ei ole bannattu tyli yhtäkään vielä. Sitten on mitään hataa. Niin, mä ootan, että joku triggeröityy niin kovasti, että ne ei halua enää haukkua mua, vaan ne haluaa bannata mun videoita. Mm-hmm. Mutta sä teet sun TikTokit sen verran siististi, että vaikka niitä poistettaisiin, niin mä uskallan väittää, että saisit ne takaisin kuitenkin. Et, mä aina taiteilen niin sanotusti reunalla, ja siinä kohtaa aina kun mulla on silleen, oho, 2 ilmiannettu, ja mä saan niitä takaisin, sit mä oon silleen, okei, mä muistan 2 kuukautta, että pitää ottaa iisisti. Sitten taas ollaan samassa pisteessä. Toi on ihan hyvä myös. No joo. Mä yritän just sen takia, mä en hirveästi vaikka kiroile oikeastaan missään mun TikTokeissa. Ja no mä yritän muutenkin tehdä niistä aina lapsiystävällisiä. Että periaatteessa niissä ei olisi mitään niinku edes valitettavaa. Ymmärrän. Siis niin lapsiystävällisyys. Mä ajattelen lapsiystävällisyys on vaan sitä, että on ystävällinen lapsi. Vaikka en mä kyllä sitäkään aina. Siis jos joku Mikko 13V tulee aukoon mulle päätä, niin kyllä mä sanon silleen, että vittu, pidä turpas kiinni. Ja sen näiden, että mä sanon about jokasta vähän älystä, mä sanon, että okei, Mikko 13V, niin sen näiden. Mä aika paljon oletan aina, että ihmiset on 13-vuotiaita ja jatkan samaan malliin. Ehkä se on se tough love tai jotain. Mä yritän itse niinku pääosin silleen välttää tilanteita, että mä niinku päätyisin tilanteeseen, että joku Mikko 13V
tulisi edes sanomaan mulle mitään. Tietenkin no. välillä tällaista tapahtuu. Ja sit mä yleensä vaan, no silloin kun mä olin koulussa töissä, niin silloin tapahtui tätä niin kuin päivittäin, että joku saattoi huutaa käytävää mulle, Elpe Vässari! Ja sit mä vaan leikin, että mä en ikinä ole kuullut. Ja jos mä kuulin ja reagoin siihen, niin mä reagoin siihen niin, että mä kysyin, että tiedätkö sä mikä on Vässari? Ja sit ne ei tiedä mikä on Vässari. Ja sit mä olin vaan, että niin. Nyt olisi pitänyt vastaa sinä. Sinä. Niin. Koska se on aina, aina hyvä gacha. Jälleen kerran joku tuli just kommentoimaan tuossa tota, mun TikTokkiin, että kyllä vihreät vasemmistoliitto SDP alkaa olla niillä kommunistisia puolueita. Ja niin kuin jos sä sanoisit tuon vasemmistoliitosta, se ei pitäisi paikkaa sillä, mutta sitten jos sä oot silleen, niin kuin, että vasemmistoliitto, SDP ja vihreät, niin silloin tietää, että sä et niinku tiedä mistään mitään. Jep. Joo. Mieti, jos tuota sanottaisiin vaikka kokoomuksesta, että ne on lähellä niinku vaikka fasismia. Kelaa niinku mikä pitäisi niinku paikkansa tällä hetkellä semmin hyvin. Niinpä. Hei, vai, Case Junnila, ootko seurannut Case Junnilaa? Siis oon mä jonkun verran, ja tänään mä luin jotain Junnilan omia twiittejä kans siitä, ja sit niinku muutenkin tämmös. Mun mielestä siis se koko juttu on todella naurettava. Se on semmos niinku, mun mielestä siitä huokuu niinku semmonen, mikä tää on, kokoomus nuolee kaikkien persettä, jotta ne ei joudu tekemään mitään oikeasti tärkeitä päätöksiä esimerkiksi. Kyllä. Ja sama RKPn kanssa. Mä näin Perttu Jussilan videon TikTokissa, että on ihan jotenkin salee laskelmoinut, että RKPlla on ns. Varaa äänestää sitä juttua vastaan. Niin. Ja mä uskon siihen. Niin, no siis jos ajatellaan, että Ben Zyskowicz, joka on itse juutalainen ja sen vanhempia on kuollut juutalaisvainoista, niin se on silleen, minä olen suuri protestiääni, eli äänestän tyhjää. Fitu bitch, silleen oikeasti, ihan oikeasti. Sä oot silleen, että minä protestoin, minä otan kaiken juutalaisiin kohdistuvan vihapuheen ja väkivallan tosissani, joten en sano mitään. Mitä pelleily oikeasti? Joo, mä näin tostakin kun twiitin. Ja joku oli vielä yhdistynyt siihen, että hän tosiaan äänesti Suomen puolesta. Sitten mä itse kommentoisin, että eihän hän äänestänyt Suomen puolesta, hän äänesti kokoomuksen puolesta. Joo. Se oli mun mielestä hauska. Äänesti tyhjää. Toi mun mielestä niin kuin jotenkin kertoo siitä, kuinka niin kuin, ei siis kiinnosta. Niin, ja siis niin kuin tämä kokoomus nyt vähän niin kuin menettää pointsit siinä, että se minkä takia 10 kokoomuslaista äänesti translain uudistusta vastaan johtuu siitä, että kokoomuksella ei ole, kokoomuksen kulttuurissa ei ole niin sanottua puoluekuria, vaan kaikilla on vapaus äänestää, miten ne haluaa, että ne kannattaa liberaalia vapautta sananvapauteen YMS ja äänestää, mitä haluaa. Mutta sitten kun joku on natsi, niin sitten ollaan silleen, hei by the way, Ben, juutalainen, älä äänestä natsia vasta. Joo. Olen samaa mieltä. Mä oon vielä vähän siis lukossa tosiaan, kun mä oon herännyt siis just äsken. Mä saatan käydä vähän hitaalla. Mutta joku laittoi tänne nyt varmaan 15 kertaa tätä kommentita. Mun on pakko vastata tähän. Eli oletat, että Mikko-nimiset 13V-lapset ovat vähän älyisiä ja että ne haastaa Riitaa? Kyllä. Sovitaan niin. Kyllä. Luit rivien välistä ja olet oikeassa. Riittää pelkästään, että nimi on Mikko. Ei tarvitse olla 13. Kyllä, ja etenkin jos niistä tulee leppilampia isona, jotka haluaa tuhota tämän skeittiparkin, joka on hieno ja suuri monumentti Helsingissä, niin kyllä. Mitu Mikko leppilampi, saatana, ootko kattonut Tanssii tähtien kanssa? Oon mä joskus muutaman jakson kattonut sitäkin. Siis mä nuorena tykkäsin siitä, mutta mä oon tykännyt noista, niinku paritanssit on vitu jees, ja sitä on ollut ihan kiva kattoa.
Mutta sitten kun siellä on Mikko Leppilampi ja sen sitten kun se on olen semmoinen hauska juontaja, mutta se ei ikinä sano mitään hauskaa, mutta se vaan sille myhäilee. Niin mä vaan joka kerta sille, että voitteko te please vaihtaa Mikko Leppilammen sijaan jonkun oikein juontajan. Tämä on näyttelijä. Mikko Leppilampi, mene näyttelemään. Sinä olet hyvä näyttelijä. Näyttele, älä juonnas. Joo, ei mulla mitään varsinaista sinänsä muuta kuin, että se vaan ärsyttää. No onhan se nyt, jos mukamassa on jotain hauskaa, sitä hymähtelee siinä välissä, niin se on vähän outoa. Joo. Mutta joo, mulla ei aikaisemmin ollut mitään biiffiä häntä vastaan, mutta mun mielestä toi niinku tommonen... Mulla on siis iso biiffi tällaisten niinku hyvätulosten ihmisten kanssa, jotka niinku unohtaa kaikki muut ihmiset ja niiden olemassaolon. Ja eli perusporvari. Muistaa vaan pelkästään niinku rahan. Joka just mun mielestä on käynyt tässäkin, että puretaan nämä monelle ihmisille siis tärkeät monumentit Helsingistä ja sitten rakennetaan siihen joku tehdas, mikä ikinä siihen tuleekaan sitten. Mun täytyy nyt katsoa Suvilahden skeittiparkki. Joo. Ollaan sekin purkamassa. Siis ollaan ja siitä siis oli Suvilahden. Testi ja siis se on niin hieno. Ja vittu, porukka on itse rakentanut. Eikö niin. Suvilahti ole porukka itse tehnyt? Kyllä, kyllä. Just sen takia niin se on niin erityisen tärkeää, koska se on niin itse rakennettu vuosien varrella. Ja, niin kun... siis, ja toi on mun mielestä tosi tommonen, niin kun, tavallaan tietynlaista niin segregaatiotakin estävä, tommonen, niin kun, mihin ihmiset tulee sosiaalisesti sekoittumaan se paikka ja erilaiset ihmiset tapaa toisiaan. Niin skeittäminen on yksi tosi tommonen tärkeä, missä niin erilaiset ihmiset sekoittuu ja tapaa toisiaan, koska se on niin tollasin... Niin periaatteessa niin kuin maksuttomilla alueilla niin kuin tapahtuvaa harrastamista. Joo, ja niin kuin siis mitä tulee kun Sebastian Tynkkynen on niin järkyttynyt siitä, kun nuoriso hengaa. Se Sebastian Tynkkysen Oulu ja nuoret roadmanit video. Missä se on silleen, että ne nuoret, ne vaan porukassa kävelee tietä edes takaisin, eikä ei nuoret hengaa. Niillä ei ole mitään oikeaa paikkaa, missä hengata, niin ne sitten hengaassa jollain kadulla. Mutta niin kuin vittu, skeittipuistot on just näitä paikkoja. Niin kuin Suvilahti on for real. Siis siinä on siis toi Arabiassa. Onko se Arabia vai Kumpula? Siinä sillan alla, alikulkutunnelissa, on kans ollut skeittipuisto, joka, mä en tiedä, onko se nyt jo... koska mä en itse skeittaa, mua ei kiinnosta, skeittilaudat on vitu ahdistavia, mutta koko sen ajan, kun minä olen kasvanut Itä-Pasilassa, niin siinä on ollut semmoinen kanssa semmoinen kotikutonen skeittipuisto siinä tunnelissa. Niin kuin iso avaratila ja siellä oli aina porukkaa, mutta niin kuin nyt sinne taas jotain rakennetaan, sinne ollaan rakennettu jotain viimeiset 5 vuotta, mitä haju mitä, mutta niin kuin kaikki tommoinen vaan lähtee. Niin, ja sitten mietitään, minkä takia ne lapset hengaa siellä kadulla, kun ei niillä ole mitään paikkaa, missä hengata. Jep, tai Kampin Femma. Joskus hengattiin Kampin Femma, sen ei voi sitä käydä. Itse en ole koskaan hengannut Kampissa. Luuseri. Enkä mene Kampiin erityisen mielelläni muutenkaan, enkä Stacelle. Mä olin eilen Kampissa. Okei. Et olisiko mennä Stacelle sen takia, kun se tullaan ryöstää? Sen takia sä et sinne mene? Ei, vaan siellä on yksinkertaisesti liikaa ihmisiä mun makuun. Se on mun siis ankea paikka. Mä olin just huutamassa, että vitu rasistii, mutta en mä voikkaa sit. Sä vihat vaan kaikkia ihmisiä. Joo, mä en tykkää isoista ihmisjoukoista. Ellen mä sit asennoitunut siihen, niin vaikka nyt kun mä menen Ruisrokkiin, niin mä tiedän, että se tulee olemaan ihan täynnä. Niin mä niin henkisesti valmistaudun ja on valmistautunut siihen monia kuukausia niin, että mä tiedän. Onhan myös niin kuin, kyllä Pride-kulkuessakin on paljon ihmisiä. Totta, siihenkin. Mutta okei, no oon mä siihenkin henkisesti valmistautunut. Mä just tänään itse asiassa kävin ostaa Eurokankaasta sieltä tilkkuosiosta, niin mä teen itse lipun, koska mä en tiedä, niin kuin itse haluan ommella kankaasta lipun, enkä vaan ostaa uutena valmiina jostain, niin pan-lipun, niin semmosen ison, niin ostin ison
kasan kolmea ja eri kangasta ja sitten mun pitäisi huomenna ommella ne, mutta mä en osaa ommella, että siitä tulee varmaan hauskaa. Meillä on kyllä onneksi mun äidillä ompelukone, että tota, mut siitä tulee... paljon auta, jos ei osaa ommella, niin kuin mä osaan niin kuin ommella pelkällä neulalla, mä osaan sille ommella näin, mutta sitten jos mulla antaa ompelukoneen, mä saan sitä varmaan sitä päälle. Siis joo, äiti kyllä onneksi lupasi laittaa se mulle valmiiksi kokonaan, että mun ei tarvitse tehdä muuta kuin laittaa se kangas siihen ja painaa poljinta. Miten mä luulen, että tämä päätyy siihen, että äiti kuitenkin päätyy tekemään tämän lipun? Se ei voi päätyä siihen, koska mun äiti lähtee mökille huomenna, mutta se voi päätyä siihen, että mun kaveri tulee ja hän ompelee sen mulle. Mä uskon, että se tulee silleen. Myöskin mun sisko on muotialan opiskelija, eli se voi päätyä siihen, että hän tulee sinne ja ompelee mulle tämän. Onko sun vaihtoehtoja? Sä voit kertoa kaikille tässä nyt just niin kuin pari päivää ennen Pride-kulkua, että minä teen itse lippuni. Ja sit unohdat sanoa, että en mä oikeesti itse osannut joku muu teki. Jos porukka vaan kattoo, kun sä oot siellä Prideille heiluttamassa, että kylläpä siitä tuli hieno. Hän on todellinen sateenkaari kansan ystävä. Jessus, mä väitän. Joo. Joo. Siitä tulee varmasti tosi hyvä. Mä kuulin tänään vähän juorua, että sä oot näkemässä niitä nuoria asianvaltuutettu tyyppejä. Joo, mä oon nyt 4. päivä. Mun mielestä mä tarkistin, että se oli just 4. päivä. Joo, eli ensi viikolla. Joo, ensi viikolla kyllä. Olen ihan innoissa, niin mä oon saanut mun äidille varmaan 3 kertaa nyt, että mulla on mun eka politiikkatapaaminen. Me pidettiin tänään se live niitte kanssa. Oli ihan hauska. Mä menin istumaan pois ruudusta räpläämään tietokonetta ja välillä vaan huutelin jotain, kun ne pälätti. Oikeesti ihan hauskoa niitte kanssa. Ja se varmaan puoli tuntia sen jälkeen me vaihdottiin paskaa kanssa. Joo, mua kyllä jännittää ehkä vähän se, että miten mä osaan ns. Esittää asian silleen puolueettomasti. Et koska se on niinku puolueetto henkilö, joka sit tulee niinku ajamaan niitä asioita, niin joka on siis hyvä asia, mun mielestä pitää ollakin. Et se on varmasti kaikille sit hyödyksi, mutta en mä tiedä, jää nähtäväksi, että miten osaan itse markkinoida semmoista, mutta siis en malta odottaa, musta siitä tulee varmasti tosi mukavaa. Niin, kun... niin no, siis eihän sun tarvi olla mitenkään puolueeton, että... Niin. Siis mä luin tänään, kun pidettiin sitä liveä, niin mä luin hallitussuunnitelmaa ja aika paljon mistä vaan haukuttiin siellä kanssa. Mä en ainakaan itse pyri olemaan millään tapaa puolueeton. Mutta niinku, musta tuntuu, musta myöskään tuu mitään niitä keulakuvaa. Kyllä ne nimenomaan, ne on puolueettomia silleen sinä, tai puolueettomia, että tajahan ne nyt nuorten asiaa, mutta et poliittisesti riippumattomia. Mutta. Joo, mutta toivon kyllä, että se kansalaisaloite menee läpi ja niinku toteutuu, koska tuommoiset asiat on tosi tärkeitä. Mutta toisaalta nyt, kun meillä on tällainen hallitus, mitä meillä on, niin ei oo. Tänään itse asiassa veikattiin Iskän kanssa, että Iskä veikkasi, että maks 1,5 vuotta pysyy kasassa toi hallitus. Nyt mietin, että voisi ottaa kyllä jonkun betinkaa kaikkien mahdollisten tyyppien kanssa, että kuinka kauan kestää. Ja nyt olisi hyvä hetki niin kuin vähän harrastaa tuollaista bettitoimintaa kevyesti. Olisi, niin kuin ensimmäinen kriisi on ollut jo. toi Junnila-tilanne on ollut jo ensimmäinen, semmoinen meinannut hallitus kaatua. Et kyllä tämä kieltämättä niin kuin peruskansalaisen luo tosi kovan luoton, että joo, kyllä me hoidetaan homma. Et viikon verran, eikä 7 viikkoa ekana kasataan hallitusta. Joo. Ja sen jälkeen menee viikko ja sitten sanotaan ekaa kertaa, että jos tämä ei mene näin, niin sitten me poistumme hallituksesta. Et joo. Joo, ja mun mielestä toi kertoo niin kuin tosi paljon siitä, kuinka Suomi on polarisoitumassa, tai me ollaan polarisoiduttu etenkin, kun toi oli noin vaikeeta pelkästään noin neuvottelut tossa noin. Ja siis koska itse niin kuin pohdin tätä ennen, että mä en olisi siis uskonut, mä olisin ihan hyvin voinut lyödä vetoa, että kokoomus ei saa muodostettua hallitusta. Mä olen tehnyt kaikki laskelmat mun päässä, ja ainut niin kuin tapa, millä ne olisi sanonut, jos RKP ei olisi suostunut, niin... Joo.
ei olisi tullut hallitusta. Eikä olisi myöskään perussuomalaiset. Että sitten se olisi siirtynyt SDPltä. Joo, mä olin itse toppuuttelin ihmisiä hyvin paljon, kun sanoin, että jos perussuomalaiset on pääministeripuolueen, niin ei saa hallitusta kasaan. Mä silloin toppuuttelin ihmisiä, että kyllä ne nyt sen kasaan saa. Että ihmisillä on lyhyt muisti, minkä lisäksi monet on hyvin nuoria, ei muista sitä, miten tiuhaan kokoomuksen oikeasti kääntää takkia jatkuvasti. Että se on jotain sellaista, mitä niin kuin ihmiset ei vaan muista, että kokoomukselle ei ole minkäänlaisia periaatteita niiden politiikassa. Se on vaan, että ne pääsee leikkaamaan, niin kyllä ne hallitukseen lähtee. Ei, on niillä yksi periaate. Periaatteena on se, että rikkaat rikastuu enemmän. Siitä ne ei koskaan tingi pois, sen mä oon huomannut. No joo, no joo, sure. Mä käydän laskin sen mukaan sen, että kunhan pääsee leikkaamaan. Ainoa periaate, tehdä kompromissi. Ainoa periaate on se, että tuloerot kasvaa. Joo, niinpä. Se on ainoa. Joo. Hei, mitä mieltä sä olit tästä Titan keissistä? Numero yksi. Nyt kun siitä ei ole puhuttu enää, niin mä en ole enää muistanut, että se on ollut edes tapahtunut. Ainoa, niin kuin mä koen, että silloin on ollut suuri, suuri sosiaalinen hyöty siitä, että paljon hyviä meemejä. Joo! Paljon hyviä meemejä. Ei vaan niin kuin for real. Niin kuin ainoa, mikä mä siinä niin kuin kiinnosti sen 5 sekuntia, oli se, että sääntelyn puuttuminen mahdollisti koko sen onnettomuuden. Jos niillä olisi ollut niiden alussääntöjen mukaan luotu, niin tämmöistä paskaa ei olisi tapahtunut. Mm. Että ihminen saa kenkään sen takia, kun se sanoi, että nämä ikkunat ei kestä kuin 1400 metrissä. Ihminen saa kenkään sen takia. Toi on vaan niin kuin tommoinen, että mä koen että omalla kohdalla helpottaa sanoa, että hei, sä kannatat vapaata markkinataloutta ja haluat vähentää säätelyä, että kato mitä tapahtuu. Mutta niin en mä olisi välttämättä tarvinnut tällaista onnettomuutta siihen. Mulla on aika paljon muitakin esimerkkejä. Joo. En mä tiedä. Samaan aikaan se just sanoit sitä, että samaan aikaan pakolaislautta kadonnut, missä on satoja ihmisiä, ketä edes kiinnostaa, kuka vittu edes tiedä. Niin. Että joo. Joo, se on musta käsittämätöntä. Siis mulle tuli sama uutinen Ilta-Sanomilta, samasta uutisesta ilmoitus 3 15 minuutin välein. Mä olin silleen, että eiköhän se niinku yksi riitä, että voitteko tehdä jostain muustakin. Mua itteni ärsytti kaikista eniten tuossa jutussa se, että merenpohjassa on nyt enemmän roskaa. Se oli se, mikä mua harmitti kaikista eniten. Ja se, että kun on tällaisia niinku miljardöörejä, niin he luulevat, että he voivat niinku taistella siis luontoa vastaan niinku kovasti. Että ei ole niinku periaatteessa mitään, mitä ei voisi rahalla ratkaista. En mä tiedä, että oliko se mitään muuta kuin se, että on rahaa lähteä katsomaan. Tämä on ihan sama juttu niin kuin avaruuteen menemisen kanssa, että ne ei ollut varaa tulee sitten pääsee avaruusreissuille. Jos jotain hyötyä tästä on, niin nimenomaan se, että ehkä ihmiset ymmärtää, että hei, tämmöinen perseily. Niin kuin just se, että jos lippu maksaa 250 000, niin se on 250 000. Lippu maksaa niin paljon. Voisi kuvitella, että sen kokoisella, niin arvokkaalla lipulla, sä saisit niin kuin aivan äärimmäisen elämyksen. Mitä numero yksi? Sä et olisi saanut, vaikka se koko tynnyre ei ole mennyt paskaksi. Ei siinä olisi ollut mitään elämystä muuta kuin, että kuinka olla pienessä tilassa pitkä aika. Mm. Sä maksat siitä 250 000 ja sit päädyt kuolemaan kuitenkin, koska se oli huonosti valmisteltu. Niin kun tää, jälleen kerran, tämä on vain ja ainoastaan niin kun argumentti kapitalismia ja jotain NS-luksustuotteiden hintaa vastaan. Sille, saiko ne nyt rahoilleen vastinetta? Pitäisikö mun nyt näin ollen tajuta, että mä en lähde katsomaan formuloita, jos mä joudun maksaa siitä 20 000, niin mä pääsen katsomaan niitä. Että takaako se mulle äärimmäisen hyvän elämyksen vai päädyinkö mä jonottamaan aika 5 tuntia
Ja sen jälkeen maksamaan ylihintaista bisseä vielä. Ja sitten mulla on yksi kulma, mistä mä näen, selostus ei toimi. Ja screenit osoittaa väärään suuntaan. Että tämä mun mielestä ei ole, niinku, mun mielestä on vaan niin hyvä esimerkki siitä, että se, että josta pyydetään vitusti rahaa, ei takaa laatu missään nimessä. Kyllä. Tai edes sitä elämystä. Kyllä. Olen siitä samaa mieltä. No. Joo. Mä toivon, että tämä nyt niinku toimii esimerkkinä, että niinku, ei kannata olla tyhmä yksinkertaisesti. No. Mä tein itse TikTokin että, ja sanoin, että tämä on niinku kapitalismi mahdollistanut tämän. Eikös mun lempinatsi Pige tullut sanomaan, miten Olli, sä oot tästäkin kapitalismin syytä, silleen kun niin kuin objektiivisesti kapitalismi mahdollisti sen, että onnettomuus pääsi tapahtumaan. Joo. Mutta joo. Okei, mutta joo. Joo, mitäs? Mä itse kiinnostuin tuosta Titanicista sen jälkeen vähän enemmän, että mä katsoin sen Titanic-leffan ekaa kertaa. Ai kauheata. Sä tuhlasit 3 tuntia elämästä, Jeesus Kristus. Joo, kun mä katsoin sen leffan, niin mä olin silleen, että mua kiinnosti enemmän se laiva, eikä joku rakkaustarina, että... Mutta okei. Okay. Mutta se oli ihan hauska. Mä nauraskelin aina välillä siinä leffan aikana ja keksin itse jotain tyhmiä vitsejä. Siis nauroin niinku itselleni mun omille vitseille ensille elokuvalle. Ai sä et naurannut silleen, että kaikki ne kuoli. Se ei ollut hauskaa sun mielestä. Ei, mutta mä nauroin niinku... Mä ootin, että se yks rikas tyyppi siinä olisi niinku... Että sillä olisi käynyt huonosti siinä leffassa, mutta ei sille käynyt sitten. Titanicin niin kuin koko 3 tunnin elokuvan paras kohtaus on, kun Titanic nousee pystyyn, kun se on uppoamassa. Ja sitten yksi tyyppi hyppää sieltä alas, sitten se osuu siihen propelliin, alkaa pyöriin. Siis mä aina lapsena kysyin aina kaikilta, kun me puhuttiin tässä leffasta, että jos se Jack kuoli siinä sen takia, että se sai hypotermia, tai se kuoli hypotermia, niin minkä takia ne niinku vuorotellu, että toinen on siinä oven päällä ja toinen on siinä vedessä? Että se olisi selvinnyt sillä tavalla ne molemmat, että toinen olisi ollut lämpimässä aina hetken aikaa, toinen olisi ollut siellä kylmässä vedessä. Oikein, eihän toi nyt oikeasti toimi. Mutta toi oli niinku vaan, että mun mielestä mä keksin silti paremman ratkaisun tohon. Joo, ja siis siitähän on, suosittelen tutustumaan tähän yhteen tiettyyn meemiin, missä ollaan näytetty kaikki ne asennot, missä ne mahtuisi molemmat olemaan sen vitun, mikä ikinä onkaan lankun päällä. Että ne olisi kyllä mahtunut siihen molemmat. Mutta joo, eikä siinä mitään. Joo. Vitsi, mulla oli joku ajatus taas, mutta nyt mä... Mulla oli täällä hetki sitten oli joku hyvä kommentti, kun me puhuttiin siitä Suvilahden siitä skeittipuistosta, niin joku tuli laittaa, niin kuin, että ei tämä ole ensimmäinen hallitus, joka noista palveluista leikkaa. En tiedä, mihin se liittyy. Anteeksi, mikä vitun palvelu on itse rakennettu skeittipuisto? Niinpä. Se ei ole palvelu. Mitä vittua ihmiset sekoilee? Joo. Ja joo, se on totta, tämä ei ole ensimmäinen hallitus, joka palveluista leikkaa, ja viimeksi kun hallitukset on palveluista leikannut, mä oon valittanut ihan yhtä paljon silloinkin. Joo. Joo, niin kuin kukaan meistä tuskin on unohtanut Juha Sipilän hallituksen 700 miljoonan leikkaamista koulutuksesta, opiskelusta. Tuskin kukaan meistä on unohtanut sitä. Ja nyt puhutaan siitä, minkä takia oppimistulokset on laskussa ja niin huonoja. Mikä auttaa? Leikataan lisää koulutuksesta vähän vielä, joo, niin joo. Sitten sillä nousee. Joo, sitten ollaan silleen, että mutta panostamme kuitenkin peruskoulutukseen, laitamme sinne rahaa. No niin. Mitä pitun rahan laittamista se on, kun ollaan leikattu jo vuosia sitten, ollaan leikattu jo se 700 miljoonaa. Sen jälkeen se 100 miljoonan panostus ei tee mitään enää. Niin kuin pitäisi heittää mieluummin se 700 ja rapiat päälle. Niin kuin tämä on jotain, mitä ihmiset ei ymmärrä niin kuin leikkauspolitiikassa. On se, että jos leikataan, Sipilän hallituksesta on mitä 7 jotain sellaista vuotta aikaa, 7-8 vuotta aikaa. Sipilän hallitus lähti leikkaamaan koulutuksesta 700 miljoonaa. Jos nyt tälleen vuosien päästä laittaa koulutukseen uudestaan 700 miljoonaa,
Se ei tule enää korvaamaan sitä menetettyä 700 miljoonaa Niin. sen takia, koska ihmiset on kerennyt jo saada sen huonomman koulutuksen, huonomman panostuksen koulutukseen ja huonomman tuen koulutukseen. Se ei tule korvaamaan sitä, se nollaa tilanteen ehkä 20 vuoden päästä. Tänään vaikka se tekisi, nyt kun sen tekisi, 5 vuodessa me ei huomattaisi mitään muutosta yhteiskunnan tasolla. Joo. Kai sä nyt Olli tajut, että lisärahaa on lisärahaa. Ei se ole, hei, hei, hirsimies, hirsimies. Jos mä leikkaan sulta hirsimies molemmat kädet irti, ja sen jälkeen mä liimaan sun toisen käden takaisin, niin sä varmaan tiedostat silti, että mä oon vienyt sulta yhden käden. Niin. Ihmeellistä. Ja että siltikään se liivattu käsi niin ei toimi samalla tavalla. No niin, sekin vielä. Niin se on totta. Se on itse asiassa ihan hyvä analogia. Joo, joku laittoi, että Tota. velanotto ok, mutta tarpeelliset leikkaukset ei ok. Ymmärrättekö taloudesta mitään? Turha kysymys. Jos on turha kysymys, miksi kysyt? Sä voit ottaa tän. Joo, mun mielestä edelleen, mun mielestä ei ole tarpeellisia leikkauksia silloin, kun ne, siis kun etenkin niin kun koulutuksen tehtävät leikkaukset, niin ne ei kohdistu edes pelkästään niin kun pienituloisiin, vaan ne kohdistuu niin kun yhtä lailla kaikkiin, koska kaikki Suomessa käyttää meidän maksutonta koulutusjärjestelmää. Kaikki lapset. Eli niin kun, se on, mun mielestä se on, niin kun, mä luulisin, että niin kun hyvätuloiset ihmiset, jotka yleisesti kannattaa leikkauspolitiikkaa, ymmärtäisi sen, että se kohdistuu yhtä lailla niiden lapsiin kuin näihin muihinkin lapsiin. Joo, ja niin kuin se pieni caveat siihen päälle, että niin kuin hyväosasten ja hyvätulosten palvelut toimii huonommin tulevaisuudessa, mikäli meillä on huonosti voivempaa työyhteisöä, jotka ei ole saanut tarpeellista tukea ja koulutusta. Niin. Mitkä palvelut ei toimi kunnolla siinä kohtaa, kun valtaosa, me puhutaan valtaosasta, me tarkoitetaan vähätuloisilla, kun valtaosa väestöstä kärsii eikä saa elämäänsä semmoiselle raiteelle, mitä yhteiskunta odottaa. Joo. Se ei palvele ketään, että iso osa kansasta joutuu leikatuksi, eikä ole sen jälkeen enää tuottava. Se ei palvele ketään. Juurikin näin. Osaatko sanoa niinku yhden asian, mikä sua kaikista eniten ärsyttää tuossa uudessa hallitusohjelmassa, vai onko se liian mahdoton sanoa yhtä asiaa? Mikä mua eniten ärsyttää siinä? Tämä riippuu miltä kantilta mä katson tätä. Yksi mikä mua vituttaa suunnattomasti on se, että ollaan silleen, että tämä on suhteettoman paljon ärsyttää mua verrattuna siihen, että kuinka kinda mitätön juttu se on. Mutta se, että hoitajamitoitus pidetään edelleen 0,65. Ja sanotaan, että koska meillä ei ole mahdollista toteuttaa sitä, niin emme pyri kasvattamaan hoitajamitoitusta. Että ollaan silleen, että ei pyritäkään, ei pyritä tähän, ja sitten sanotaan, että me ei edes voitaisi tehdä sitä, vaikka tosiaan asioita aika paljon noista, mitä voisi tehdä. Tämä on semmoinen, mikä mua ärsyttää suhteettoman paljon. Eniten mua ärsyttää toi, eniten mua ärsyttää varmaan niin kuin määrällisesti on toi asumistuen suojaosuuden leikkaaminen. Asumistuen suojaosuuden leikkaaminen, koska sen vaikutuksista valehdellaan vaan jatkuvasti. Niin kuin hallitusohjelmassa lukee itsessään, että arviolta tällä saattaa olla pieni vaikutus talouteen. Mutta se me tiedetään, että kun kokoomus ja persut puhuu koko ajan kannustinloukuista, mutta me tiedetään, että suojaosuus pienentää kannustinloukkuun, koska sä voit silloin ottaa töitä vastaan. Jos sun suojaosuus poistetaan, sä et voi ottaa töitä vastaan tai muuten sä jäät tuottavuus ja palkka tässä vertauksessa sä jäät miinukselle. Niin kuin pahennetaan kannustinloukkuun ja sitten sanotaan, että pyritään hankkiutumaan kannustinloukusta eroon. Päädytään siihen, että ihmiset ei ota vastaan edes niitä pätkätöitä, mitkä pitäisi edes jonkin verran ihmisten työkuntoa yllä. Niin kuin jatkuva tämmöinen valehtelu vituttaa. Ja kanssa se, että kun leikataan asumistuesta, niin sanotaan, että koska asumistukien nouseminen se vaan 100
yksityisten vuokranantajien taskuun, mikä ei pidä paikkaansa. Tämä on tutkitusti ei totta. Asumistukien kasvu ei ole vaikuttanut vuokrien hintaan. Että tämä on vain, niin kuin, mä eniten ottaa päähän vaan tämä jatkuva valehtelu siitä, että minkä takia tätä politiikkaa tehdään. Joo, kyllä. Jos mun pitäisi sanoa, niin mä sanoisin ehkä se määräaikaissopimusten helpottaminen. Se mua ehkä, mun mielestä se on suora semmonen, että en ole työntekijän puolella heitto. Siis mä, kyllä, kyllä. Joo. Joo, joo ja niin kuin irtisanomissuojan heikentäminen, nyt riittää asiallinen syy, vai mikä se olikaan? Niin. Mikä niin kuin, mitä ei ole määritetty, että mitä se tarkoittaa. Tämä on niin kuin ihmiset on lapsellisia, kun ne kuvittelee, että no totta kai siihen halutaan käyttää hyvää syytä. No ei se sitä tarkoita. Ei se sitä tarkoita. Halutaan heikentää sitä, samaan aikaan annetaan sakko ihmiselle, jos se osallistuu vaikka tukilakkoon. Mikä tarkoittaa sitä, että kokoomus on silleen, tai no hallitus on silleen, että Ei toteuteta uutta hoitajamitoitusta, koska me ei voida tehdä sitä, koska on tarpeeksi työntekijöitä. Jos olisi, niin me tehtäisiin se. Niin. Ja samaan aikaan te viette lakko-oikeuden niiltä ihmisiltä, joita tämmöinen koskee. Niin me tiedetään, että tämän takia hoitajat ei voi mennä enää lakkoon. Niin kuin senkään vertaa kuin tähän mennessä. Et joo. Ja samaan aikaan nimenomaan toi määräaikaistaminen, joka tasan tarkkaan jotain, mitä tehdään. Niin kuin Suomessa, kun palkkaus perustuu niin kuin valtaosittain TESiin ja kaikki me tiedetään, että kun me aloitetaan työt uudessa paikassa, me saadaan alkuun pienempää palkkaa TESin mukaan. Ja näin ollen aletaan kierrättää vaan ja ainoastaan määräaikaisesti palkattua porukkaa, voidaan maksaa vähemmän liksaa. Niin. Jos etenkin on koeaika ja tämmöinen, niin itsellä ainakin kun menee uuteen työpaikkaan, niin jännittää sen koeajan, koska tietää, että silloin mut voidaan irtisanoa niin kuin ihan miten vaan periaatteessa perustettakin. Joo. Mutta niin sitten, jos nykyään, niin kuin, tai sitten kun pitää, niin kuin, ei oo enää niitä niin kuin sääntöjä, minkä takia sit, niin kuin pitäisi niin kuin se irtisanominen tehdä, niin se on koko ajan semmoinen pieni pelko. Tai suurikin pelko, että nyt mut irtisanotaan, koska mua ei enää tarvita ja se on firmalle kannattavampaa. Joo, joo ja toi mun, jotain oli mielessä. Jotain oli mielessä tuohon liittyen. En nyt muista, Jeesus Kristus. Mutta kans se, että sanotaan, että ollaan työperäisen maahanmuuton puolella. Mutta jos sä 3 kuukaudessa et ole saanut uutta työpaikkaa, niin sit sut karkotetaan. Et kuulostaako niinku realistiselta? Et 3 kuukaudessa kaikki hankkisi uuden työpaikan. Meillä niin, on meillä on 1600 euroa. Joo, meillä on niin, kuin niin se on niin hyvin mitattu, että ihminen on onnekas, jos saa 3 kuukaudessa saa työpaikan. Sen jälkeen, kun on menettänyt edellisensä. Niin. Niin, se mun piti sanoa vaan tälle kapitalistivihaajana, että eikö me kaikki myös ymmärretä, että määräaikaisten sopimusten yleistyminen se taas sataa suoraan rekrytointifirmojen laariin. Rekryfirmat hyötyy siitä, että määräaikaisia sopimuksia on koko ajan vaan enemmän. Ne hyötyy siitä hyvin paljon. Joo. Joo. Joo, mua on kyllä suututtaa toi, että pitää tienata nykyään vielä enemmän. Ja sit väitetään, että me ollaan työperäisen maahanmuuton puolella, että me tarvitaan uusia työntekijöitä, koska me tarvitaan uusia työntekijöitä Suomeen. Ihan sama, vaikka nyt tapahtuisikin joku ihmeellinen lapsivyöry ja 10 000 ihmistä olisi yhtäkkiä raskaana joka päivä, niin silti niistä ei tule automaattisesti heti uutta työvoimaa meille. Me tarvitaan ihmisiä tänne tekemään töitä. Ja mikäs olisi parempi kuin maahanmuuttajat? Niin sit se, että me niinku, et väitetään, että ollaan työperäisen maahanmuuton kannella ja sit tehdään siitä mahdollisimman vaikeeta. Joo, joo. Niin kuin ei, enää ei voi sanoa, että kun niin kuin kokoomuksella ja perussuomalaisille ei voi, niin kuin, enää ei ole kannattavaa sanoa, että kun maahanmuuttajat on laiskoja, kun ne eivät tee töitä, koska maahanmuuttajat on 2% päässä kantasuomalaisen työllisyydestä. Maahanmuuttajan työllisyys on noussut jatkuvasti vuodesta 2015 eteenpäin.
niin kuin, ne on suurin syy sille, minkä takia Suomen työllisyystilanne tällä hetkellä on parempi kuin mitä se on ollut hyvin pitkään aikaa. Joo. Ja samaan aikaan ollaan silleen, että meillä on tällainen kunnianhimoinen tavoite saada hallituskauden aikana 100 000 uutta työntekijää, mutta tästä ei meitä koskaan kiitetä, että tämä on meidän tavoite. Silleen niin, milloin viimeksi olette kiittänyt Sanna Marinin hallitusta 100 000 uudesta työntekijästä? Milloin viimeksi olette siitä kiittänyt? Ette ole kiittänyt. Ei oo, eikä tuu kiittämään. Ei tule kiittämään. Joo, mä kans itse asiassa luin eilen vai toisessa päivänä. Just luin, että Sanna Marinin hallituksen kaudella valtion velkaantuminen kasvoi, kaikki tietää sen. Joo. Mutta samaan aikaan kansalaisten velkaantuminen pieneni huomattavasti. Kansalaiset Joo. oli huomattavasti pienemmissä veloissa Sanna Marinin kauden aikana. Mutta ei siitä puhuta, ei siitä puhuta, koska miksi siitä puhuta? Minkä takia puhu siitä, että mitä hyvää ne on saanut aikaan? Niin, ei tietenkään. Ei voida puhua siitä mitä hyvää, aina vaan että mitä huonoa. Tuomas Räisänen sanoo, kukaan ei anna hyvälle työntekijälle potkua sairastelun takia. Joo, Tuomas, kyllä antaa. Kyllä, Tuomas, kyllä antaa. Kyllä antaa. Tuomaksella on tällainen, sillä on tällainen, tällainen Jeesus-syndrooma selkeästi. Se sanoi tuossa äsken, että jos tee itsestäsi korvaamaton työntekijä, niin et saa kenkään. Niin kun näytä mulle jokaiselta mahdolliselta alalta työntekijä, joka on korvaamaton, kun jokainen työntekijä on vittu korvattavissa. Eli kun se perus duunariluokkaan kuuluu, että tiedostetaan se, että ollaan vaan ja ainoastaan välineitä siinä, että parannetaan sen sun firma, missä sä oot töissä. Sä parannat sen tulosta tekemällä sun työt mahdollisimman hyvin. Kukaan ei ole korvaamaton Alepan kassalla. Kukaan korvaamaton jossain vitu H&M:ssä tai paperitehtaalla. Ei kukaan ole siellä korvaamaton. Joo. Sehän se ongelma onkin, että kun kukaan korvaamaton, niin halutaan helpottaa sitä, että työsuhteet on lyhyitä. Halutaan helpottaa sitä, kun sitten ei tarvitse maksaa niin paljon. Niin, ja kun tulee koko ajan enemmän uutta teknologiaa ja etenkin kauppoihin näitä itsepalvelukassajuttuja tai tällaisia, jotka Kyllä. siis automaattisesti ei tarvitse yhtä paljon työvoimaa. Niin, Joo. Joo, joo. siinä kyllä hirveästi olla korvaamattomia. Niin. Pertti sanoi, että mitä? Että joku laittaa, että ehkä kannattaa pyrkiä tekemään itsestään korvaamaton. Niin, toi on se mentaliteetti, millä sä hankit itsellesi burnoutin, kunnes Niin. sä tajut, että sä et ole korvaamaton. Niin. Ja sitten kun sä saat burnoutin ja sun pitäisi jäädä sairauslomalle, niin sitten sä saat suoraan potkut. Niin kuin itse tälle entisenä myyjänä voin sanoa, että pelkästään sinä aikana, kun mä olin myyjä, niin myyjän niin kuin vastuu eri työtehtävistä kasvoi sille 30-40% siitä, kun mä aloitin. Alun perin se on ollut myyjän työtä ja sen jälkeen on nytkin tullutkin aika paljon kaikkea muutakin, mitä myyjän pitää tehdä samalla palkalla ja samalla työajalla. Itse asiassa työaikaakin supistettiin vielä. Joo. Et helvetisti lisää uusia työtehtäviä tulee koko ajan lisää, mutta palkkaa ei nouse. Palkka ei nouse. Kyllä. Joo, mä näen jo siis, mä olin itse viime kesän semmoisessa vähän isommassa firmassa just niinku ekstraajana niinku kaupan kassoilla. Ja siis ne ei mennyt maksaa mulle palkkaa, koska mulla ei ollut lääkärin todistusta siitä, että mä olin ollut 5 päivää kipeä. Ja syy, minkä takia mulla ei ollut lääkärin todistusta, on se, että Espoon kaupunki ei kirjoita lääkärin todistusta sairauspoissa niinku siltä ajalta, vaan sairaanhoitaja tekee ne. Ja se Joo. oli yleinen linjaus. Ja sitten mä soitin vuorotellen terveyskeskukseen ja sinne firmaan, terveyskeskukseen ja firmaan, että mä saisin niinku päätöksen, että saanko mä rahaa siltä ajalta, kun mä oon ollut kipeä. Niin toi niinku kertoo siitä, että ei arvosteta niitä työntekijöitä ja että minä en ollut korvaamaton. Anteeksi, nyt mun täytyy taas huutaa vähän, ehkä, mä en ole varma. Katsotaan, mihin päästään. Tuomas sanoo, myyjiäkin on hyviä ja huonompia. Ei ne niitä hyviä erota, vaan ne joita ei kiinnosta. Tuomas, yritä ymmärtää.
Silloin kun sinä olet ollut vielä niin kuin keski-ikäinen 90-luvulla, silloin myyjän työ oli myyjän työtä. Silloin myyjiä tarvittiin paljon enemmän, koska teknologia ei ollut niin kehittynyt. Tänä päivänä, jos tehtäisiin tarpeeksi iso investointi, niin myyjiä ei enää tarvittaisi ollenkaan. Jos tehtäisiin tarpeeksi iso investointi. Silloin kun mä aloitin myyjänä hommat, meidän työvuorot oli keskimäärin sellaisia, että meitä oli kolme paikalla. Ja nykyään järjestään pienessä elintarvikemyymälässä, siellä on kaksi paikalla. Sen Tai takia, että yksi. sinne, mitä? Tai yksi Tai myös. yksi. Niin, riippuu konsernista, jossain on yksi myös, nimenomaan Kyllä. niin kuin koossa. Sä voit mennä Joo. kohon ja huomata, että se on yksin siellä. Koska Joo. siellä on niin paljon automatisoitu. Mutta se ei muuta sitä, että siellä on edelleen ne samat työt, mitkä pitää hoitaa. Ainoastaan se, että niiden kanssa ei ole samanlainen kiire, koska kaikki ei ole enää asiakaslähtöistä työntekoa. Eli näin ollen ei, Tuomas. Arvokas työntekijä on arvokas vain niin pitkään, kun sillä on mitään arvoa. Ja 20 vuoden päästä, onko meillä myyjiä enää ollenkaan? Voi Ei. hyvinkin olla, että ei ole. Ja sinne suuntaan ollaan menossa, että voidaan alkaa päästää irti kokonaan näistä työntekijän oikeuksista. Koska me kokoomus suurena oikeistolaisena puolueena ymmärtää sen, että yrityksille on helpompaa siinä kohtaa, kun ne tekee uusia investointeja ja siinä kohtaa, kun ne parantaa niiden omaa bisnestä, niille on hyödyllistä antaa kenkää mahdollisimman monelle, koska se tekee niille pienemmän menoerän, kun niitä ei tarvitse maksaa niin monelle palkkaa. Ymmärrätkö, Tuomas, että se mitä sä sanot, piti paikkansa 90-luvulla, se ei pidä paikkansa 2020-luvulla? Ja siis Anteeksi. ainakin Silvolastahan löytyy tällainen kauppa, joka toimii kokonaan teknologialla ja siellä ei ole yhtäkään myyjää. Mä oon käynyt siellä kerran. Joo. Siis meidän lähi R-kioski on itsepalvelu kokonaan. Oikeesti? Joo, se ei vaan saa kahvia, mikä aika perseestä. No, Nyt, kyllä, se on R-kioskin pointti, että sieltä saa kahvia. ja nyt Raappana sanoo, se on hyvä. Suomi säästää rahaa pitkässä juoksussa, kun ei tarvitse turhaa palkkaa maksaa. Miten Raappana toi pitää paikkansa? Mitäs sitten, kun ihmisiä ei ole enää töissä, kuka vittu maksaa veroja? Kuka Niin. sitten maksaa veroja? Raappana, hyvä. Joo. Mutta Joku jokuhan kysyi multa koneet hyvää. tekee huoltaa YMS. Oh, Jeesus Kristus. Ja niin kuin mä puhuisin niin kuin eka vuotta kasvavalle omenapuulle. Jeesus Kristus. Oh. Joku kysyi multa, miten kehtaat pitää tuota profiilikuvaa. Siis mä ajattelin, että jos musta tulee poliitikko, niin mä voisin ottaa tuon mun TikTok-profiilikuvaa ja tehdä siitä niitä bannereita. Älä tee. Niin kuin Naino Biippi sunkaan on sun profiilikuva. Mulla on suuri ongelma sen kanssa, kun ihmiset sotkee ruuun. Aina kun mä tuun käymään sun profiilissa, mä tiedän, että sä yritän painaa suoraan sun profiilikuvan päät niin, että mä en näe sitä. Kiva. Musta se on paras kuva, että ikinä vaihtamaan Mä arvostan sun kuvan itseironiaa kyllä, mutta niin henkilökohtaisista syistä mä en voi kannattaa. Siis kun mä niin kuin jotenkin yritän pyrkiä mahdollisimman Jeps. semmoisen, että niin kuin Jeps. ei ulkonäköpainotteeseen niin kuin juttu, tai sille voi niin kuin kiinnostaa, miltä mä näytän jossain livessä tai mun TikTokissa, tai silleen, että mun hiukset on jotenkin, koska mua ei ärsytä mikään enemmän, kun mä näen jonkun TikTokin, ja ekat 2 minuuttia on höpötys siitä, että pahoitellaan, miltä näytetään. Sille ei voi Kyllä. kiinnostaa, mistä sä näytät, mä haluan kuulla sun asian. Minkä lisäksi just nämä, silloin kun mä tutustuin TikTokkiin, niin Minttu sanoi, että mä vituttaa eriten ne livet, missä on aina joku vaan on tälleen. Ja sit ainoastaan se vastaa silloin, kun ainoastaan vastaa silloin, kun joku sanoo, you're pretty, silloin se on, thanks. Ja sit se on taas hiljaa. Minkä mä ymmärrän kyllä, että se vituttaa, niin muakin nykyään vituttaa. Anteeksi, Niko sanoo, nyt kertokaapa Vassari, että millainen on se oikeanlainen systeemi tämän nykyisen sijaan. Hei, mä voin kertoa. Oikea systeemi on sellainen, että meillä on kaikki samat palvelut, mitä tälläkin hetkellä. On ne automatisoituja tai ei. Maailma kehittyy, teknologia kehittyy. Sen lisäksi meillä on perustulo, joka korvaa niille ihmisille sen, mitä ne ei pysty enää tuottamaan, koska niille ei ole enää tarvetta.
Kyllä. Tämän takia perustulojärjestelmä on niin äärimmäisen tehokas, koska me voidaan laskea perustulo aivan täysin voidaan perustulo laskea, perustulon suuruus voidaan laskea aivan täysin sillä, että kuinka paljon joku tuottaa, johon ollaan aikaisemmin käytetty työntekijöitä enemmän, ja sitten kun sitten tulee tehokkaampi vähemmän työntekijöitä, niin näin ollen perustulon määrä kasvaa, koska työntekijöiden määrä vähenee, tai työntekijöiden tekemien tuntien määrä vähenee. Näin ollen perustulojärjestelmällä toimiva sosiaaliturva, se on se, mikä toimisi. Se on se, mikä toimisi. Niin. Kyllä. Olen samaa mieltä. Mielestäni olisi kaikista järkevin päätös tällä hetkellä, mitä voi tehdä niin kuin taloudellisesti ja ihmisten kannalta. Ja mikä kannustaisi kaikista eniten työntekoon. Mikään ei kannusta yhtä hyvin työntekoon kuin perustulo. Mistä perustulo on rahat? Mistäköhän? Romutetaan meidän tämänhetkinen sosiaaliturvajärjestelmä, joka syö rahaa paitsi kannustinloukkojen ja toimimattomuutensa takia, myös sen jatkuvan vitun byrokratian takia, mitä Kela pyörittää, kun meillä on miljonäärihakemusta, joiden käsittelyyn kuluu oma aika, jokaiseen tarvitaan työntekijä, minkä lisäksi päätösten kirjoittamiseen tarvitaan työntekijä, että siihen, että ne postitetaan vittu kotiin. Se kuluu vuosittain niin monia satoja miljoonia, että se ei ole kovin vaikeaa ottaa se raha siitä ja laittaa se perustuloon. Perustulo, joka on tutkitusti ihmisiä töihin kannustava, perustulo, joka tutkitusti parantaa yhteiskunnan tuottavuutta. Olen puhunut. Plus se olisi tasa-arvoista, koska jokainen saisi sen. No niin, nimenomaan. Nimenomaan. Oi, oi. Anteeksi, mä olen tänään vähän niin sanotusti äkänen. Mä oon väsyksissä. Ei se haittaa. Mä olen joka päivä äkänen. Se on ihan ok. Niin minäkin. Tai musta tuntuu, että mä oon ehkä enemmän, en mä tiedä, onko mä niinkään äkänen, vaan enemmänkin mä kiihdyn nopeasti. Musta tuntuu, että tänään mä oon vaan niin koko ajan ärsyyntynyt. Joo, mä oon passiivis-aggressiivinen. Mä oon hyvä siinä. Mä oon vaan aggressiivinen. Joo. Mä eilen pidin hetken iltaliveä. Se oli kyllä myös yöllä osittain. Niin siis mä olin tosi väsynyt silloin. Mä vaan vitsailin. Mä muistan, mun lemppari juttu oli se, että joku laittoi sinne, että Halla-aho on kingi. Ja mä pädin sille tyyliin jonkun reilu minuutin siitä, että kuinka se ei ole kingi, koska kingi on kuningas ja meillä ei ole kuningaskuntaa Suomessa. Teetkö kuin monen mielestä on niin pitu ärsyttävä? Siis mä oon todella sarkastinen ihminen. Niin kun siis mä puhun 90% ajasta mun kavereille pelkkää sarkasmia. Ja mä rakastan leikkiä ihmisten kanssa, jotka puhuu sarkasmilla, että mä en ymmärrä sarkasmia. Se on niin kuin mun lempiajan viete, että mikään ei ole hauskempaa. Ja mä teen sitä tosi usein, kun mä vastaan näihin kommentteihin, jotka on tosi älyttömiä. Että mä vaan päden niille asioista. Leikkiä, että mitä ne tarkoittaa. Se on niin kutsuttu Sokrateen metodi. Hyvä väittelykikka. Esittää typerää, että saa vastauksia. Niin. Hohenaam sanoo ylpeen vassar, mä teen samaa, niin hauska. Hetkinen, eiku Högman. Hohenaam oli Högman. Högman. Oh my. Miten lihavuus ei ole oma valinta? Herääks aamulle, rupeeko sun käsi vaan yhtäkkiä kurottaa niihin pulliin? Kyllä, näin se menee. Joo, kyllä mulla on ainakin Anteeksi, Puntti Raksafani, ootko sä Puntti Riksafani? Ootko sä Puntti Riksafani ikinä syönyt ketipinori? Jos olisit tietysti tietänyt, että se on just tota. Siis mulla ainakin niin kuin joka aamu, kun mä herään, niin ei mene kyllä, käsi ei mene kyllä hakemaan pullaa, mutta se menee joka aamu tuonne pakkaselle hakemaan jäätelön. Ja myös illalla. Mä tekisin sitä kans, jos pakastin nousi ihan sängyn vieressä. Niin kun, mulla on nyt tullut, nyt kun mulla on vihdoin tällainen kohtuullisen
Kohtuullisen. Miksi et ketipinari oma vikas? Näet sä tän vitun runkkari? Miksi et ketipinari? Jos sä kuvittelet, että mä eläisin jotenkin terveellisemmin ilman ketipinaria, niin mene itsees. Me kotiin kasvaa. Me duuni vitun loine. Ihmiset oikeastaan kuvittelee, että niin kun mä oon jotenkin, olisin jotenkin paljon toimivampia ja fiksumpia ja kykenevämpi ilman lääkitystä. Miksi polta tupakkaa? Tämä on vittu sähkörööki. Tämä on vape. Mä en polta sitä. Mä höyrytän sitä. Ja miksi? Siksi, että siinä on nikotiini. Mitä kuvittelet? Niin, kumpi on sun mielestä addiktoivampaa, tupakka vai vape? Kyllä mä sanoisin, että vape. Lähinnä sen takia, että koska se on koko ajan saatavilla. Että et, niin, röökis on se, että sulla on se myös siinä se sun oma tapa, mutta mä itse just lueskelin, että röökii monet polttaa, minä kuuluin tähän silloin, kun mä röökasin vielä, ei pistä jo kovin pitkä aika. Mä kuulun tähän, että en mä tyydyttänyt sillä mun nikotiinin tarvetta niinkään, vaan että mulla oli tietyt hetket, milloin mä poltin aina tupakkaa, vaikka mulla oli sitten mieli. Niin kuin kauppareissu, tästä kävelee kauppaan 4 minuuttia. Aina rööki siinä, kun tuu kaupasta takaisin, siinä rööki. Ja ehkä vielä alaovella kanssa. Niin. Sitten kun lähtee käymään erikseen röökillä, niin on silleen, että mä oon nyt täällä jo niin poltan 2 tai 3. Että siinä missä, niin kuin, ehkä mä sanoisin kyllä, ehkä mä sanoisin enemmänkin, että kyllä se varmaan rööki kaiken kaikkiaan on, koska musta niin kuin vapen kanssa mä oon niin kuin röökaamisesta. En mä tiedä, en mä kyllä osaa sanoa. Mä oon kyllä lopettanut vapettamisen, että mä voin röökaa. Ja tää on ollut nyt aktiivinen päätös olla polttamatta, koska se on paljon kalliimpaa. Kyllä mä ehkä sanoisin, että on se röökisalee kuitenkin. Joo. On se salee se kuitenkin. Mä oon itse huomannut sen, että vapettajat tekee sitä, että ne siis kantaa sitä vapea kädessä niin kuin puhelinta. Kyllä. Että niin kuin sitä välissä ne voi ottaa siitä. Joo, mä ostin mun elämän ensimmäisen vapen Kroatiasta. Mä ostin nikotiinittoman, koska mä en käytä nikotiinia. Ja se on ihan hauska. Mut ei se oo, en mä tiedä, ei se oo niinku jotenkin, ei se kumminkaan mun. Mä oon jotenkin unohtanut sen. Mulla on kestänyt semmonen pieni kertakäyttöinen, niin nyt 3 viikkoa. Koska mä aina unohdan sen olemassaolon. Niinku aina välillä. Joka on myös sinänsä ihan positiivista myös, koska en ikinä ostaisi itse esimerkiksi Suomessa semmoista. Ihan vaan sen takia, koska ne maksaa niin hirveästi. Niin ja vaan sen takia, että Suomessa ne maistuu röökiltä, että Suomessa et saa hyvän makuisia vapeja ostettu. Paitsi, että tuolta, mikäköhän se mesta oli, se on tuolla Helsingissä. Olisiko se, ei se kyllä ollut Vape Room, mutta joku, niin siellä mun kaverit kävi ostaa vapen, niin ne sai siis niitä makunesteitä, ne myi ihan siis. Niin, makunesteitä saa ostettua, kyllä. Se on ikuinen taistelu, mitä ne käy, mutta niin kuin kertakäyttövapet on vaan ainoastaan röökin makuisia. Niitä ei saa muun makuisena. Munkin vape on hyvän makuinen jatkuvasti. Tuossa oli joskus vuodenvaihteistyyli oli semmoinen, että jälleen kerran meinas lähteä makunesteet myynnistä, mutta sitten sai taas kerran pidettyä ne siellä, en mä tiedä. Joo. Kyllä ne kovasti yrittää saada nämä pois, mutta ei ne ole vielä ainakaan onnistunut. Ja siinä kohtaa, jos makunesteet lähtee, niin sitten mä käytän makunestettä. Mä käytän niksasuolaa, mikä itsessään on ihan ok makusta. Se on aika neutraali, se on semmoinen pieni pistävä maku, mikä on ihan ok. Joo. Jos makunesteet lähtee, sit mä käytän makunestettä, että ei se mun sähkötupakointi on lopettamassa. Joo. Mitä mieltä sä oot siitä, pitäisikö niiden lähteä vai ei? No, mä oon ihminen, joka kannattaa vapaata yhteiskuntaa, näin ollen ei. Niin kuin, en mä opiaattejakaan niin kuin käytä, mutta en mä ole sitä mieltä, että ihmiset ei pitäisi saada käyttää niitä. Että niin kuin, mitä tulee päihteisiin ja addiktoiviin, niin kuin just sepä siinä on, että vaikka vapet ja röökit lähtis Suomesta markkinoilta, no mitä kävi nuuskalle? Ei, että se nuuskaakaan Suomesta saa, silti sen käyttö vaan lisääntyy. Ja kaikki päihteet, jotka on laittomia, niiden käyttö on vaan lisääntynyt koko ajan. Siinä missä alkoholikäyttö on vähentynyt, röökin poltto on vähentynyt. Et, mä kannatan kyllä, että niitä on myynnissä. Koska niin pitkään kuin niitä on ja niitä halutaan, niin se tekee vain ainoastaan taloudelle loppukädessä hyvää tarjota ihmisille palveluita. Paljon enemmän, niin kuin,
niin kuin moninkertaiset määrät, niin kuin joku röökin superkorkea haittaveroaste korvaa sen, että ihmiset saa sitten keuhkoahtaumaa, keuhkosyöpää, mitä ne saattaisi saada muutenkin. Että joo. Jos otan, niin mä kannustan kaikkia polttamaan lisää tupakkaa, niin saadaan lisää verotuloja. Joo, ja juomaan lisää alkoholia myös. Joo, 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 joo. Tai no, jotain muuta kuin bisseä, koska bissen verotus laskee, niin juokaa jotain muuta alkoholia. Laskeeko oluen verotus? Ei kun Kyllä. niin laskeekin, mä näin tän. Joo, joo. Kyllähän mä toisin. Harmillista, koska itse jos juon alkoholia, niin se on nimenomaan olutta. Niko sanoo, että tupakassa saadaan paljon vähemmän verotuloja, mitä se maksaa terveyskuluissa. Tiedätkö mitä, Niko? Mä annan sulle tästä pisteen, koska heti kun mä sanoin sen, mä tiesin, että se ei pidä paikkaansa. Mä tajusin kyllä, että mun järkeily tämän asian suhteen oli täysin paskapuhumista. Joo, Niko, sä oot oikeassa. Kerrankin. Miksi vitus opiaatit pitäisi laillistaa? Sen takia, että niistä on nostettu verotulot. Vai haluatko mieluummin maksaa haluatko mieluummin, että Suomessa pyörii verottomia päihteitä, jotka antaa terveyshaittoa, eikä niistä edes makseta mitään? Joo. Olihan se niin sanoo, niin kuin moni muukin asia. Oli paskapuhetta. Mitä muuta mä sanon, mikä on paskapuhetta? Kerro vaan. Tästä on tullut enemmän tämmöinen, että me rällätään kommentteja läpi, mutta oikeastaan joo, ajapaan. Tämä on hauska. Joku laittaa, että sit ihmetellään, kun tarvitaankin tukia, säästä vaikka ne tupakkarahat ja sijoita. Tämä henkilö ei ole kysynyt addiktioista koskaan. Eikä hän tiedä selkeästi, miten ne toimii myöskään. Ei, niin kuin siis nämä ihmiset, jotka sille ei pitäisi sijoittaa enemmän, silleen, niin kuin jos te ymmärtäisitte sijoittamisesta mitään, niin te varmaan ymmärrätte sen, että jos kaikki ihmiset sijoittaisi, niin se ei tuottaisi mitään myöskään. Niin. Että niin kuin meidän pörssijärjestelmällä on rakennettu semmoiseksi, että siitä hyötyy harvat. Ei niin kuin jokainen ihminen ei tule rikastumaan sijoittamisella. Niin. Mä en tajua, niin kuin, miten te olette niin naiveet, että kuvittelette, että kun te olette silleen, että sijoita mieluummin ne rahat, niin jos jokainen lähtisi tekemään sitä, niin kaikki kun me oltaisiin yhtäkkiä rikkaita. Jep, koska rahaa voi vaan printtaa lisää. Joo. Joo. Mutta itse on kyllä jo sitä mieltä, että nuuska lailliseksi, sähkötupakka lailliseksi. Joo. Nyt tuli taas tämmönen joku juttu, että mä oon limited, eli mitä mä oon, siis mut on oli rajattu mun syytä. Jotain. Oli mun syytä, koska mä vapetin liian lähellä ruutua. Mun Aa, syy, joo. My bad. Niin, kestää 10 minuuttia. Joo. Aki kysyy, miksi Olli Lammas valittaa päivittäin netissä yhteiskunnan ongelmista eikä korjaa omaa elämäänsä? Aki, mikä mun elämässä on vialla? Kerro, mikä mun elämässä on vialla. Plus osakesijoitus on hito hidasta, no niin. Etkä se hirveän pienellä summilla lähde rikastumaan. Niin. Saisi aika kauan niitä tupakkarahojakin keräillä siinä. Että Entä prostituutio, eikö se ole lähellä mielenterveyttä? Mitä vittua sun kysymyksessä tarkoittaa? Että onko prostituutio lähellä mielenterveyttä? Mitä tuo tarkoittaa? Mihin syöt sitä myrkkyä, ketipinoria, unilääkkeenä, psykoosiin? Mä syön sitä kaksisuuntaisen mielialahäiriön. Joo. Tuleeko sulla hyviä kommentteja? Joo, tänne tuli, että lue ääneen ylpeä kommari. Että mitä ne työttömät kommentoi sijoittamista ja rahan käyttöä. En tiedä, kun en ole itse työtön, enkä myöskään ole ylpeä kommari, vaan ylpeä vassari. Vähän niin kuin sama vika täällä. Mä tässä odotan nyt kesä loppua, että mä pääsen takaisin opiskelemaan. Joo. Siis mua ärsyttää, koska itse en päässyt opiskelemaan ja nyt mä joudun välivuodelle. Ja siis välivuodet ja kaikki on täysin ok. Ja musta on ihanaa, kuinka niistä puhutaan niin kuin enemmän ja enemmän sitä, että pitäkää välivuosia, jos te ette tiedä, mitä te haluatte tehdä. Mut kukaan ei puhu siitä, että kuinka rankkaa se on, kun sä tiedät, mitä sä haluat tehdä ja sä et pääse opiskelemaan.
Se on Siis raskasta. mun... En olisi halunnut tehdä töitä, mutta kai se on nyt pakko. Kai se on pakko. No kohta on muutenkin pakko, vaikka olisi kuin opiskelija, niin, niin ei totta. mitään. Mitä paskaa, yritän aikuisena kouluttautua uudestaan. On Onneksi sä oot vielä niin lukukausimaksuja nuori. odotellessa. Joo, lukukausimaksuja odotellessa. Joo, kyllä ne sieltä vielä tulee. Mut erottaa vassarista se, että palvelut edellyttää sen, että niihin on varaa velaksi, ei eletä ikuisesti. Voit sä Niko selittää sun kommentin silleen niinku... Palvelut edellyttää sen, että niihin on varaa velaksi, ei eletä ikuisesti. Oot sä sitä mieltä, että kaikkien palveluiden kuluu maksaa, Niko? Omituista. Töitä se on tehtävä, muuta neuvoa ei tule. Aa, tehkää töitä. Tehkää töitä, lapset, tehkää töitä. Miksi näytät vihaselt koko ajan? Ehkä mä oon vihanen. Vassarit sanoo, että rahaa voi vaan printata lisää. Otetaan, niin tässä on ihminen, joka nimenomaan ei tätä sarkasmia ymmärrä selkeästi. Mä kerran kysyin vitsillä sieltä mun ainoilta kokoomuskavereilta, että miksi me ei vaan printata lisää rahaa, ja se ei vastannut mulle mitään. Rahan lisää printtaaminen, rahan lisää printtaaminen siinä kohtaa, kun on oma kansallinen valuutta, on jotain, mikä toimii, ja mikä ei vaikuta edes, mikä vaikuta ihan, niin mä oon huolissaan tästä höyrystä, mutta mikä ei vaikuta edes valtion talouteen mitenkään kovin merkittävällä tavalla. Mutta tällä kun meillä on yhteisvaluutta Euroopassa, niin meidän valuutta heijastuu Amerikan dollariin, niin luonnollisesti, jos me lähdetään printtaamaan rahaa vitusti, niin se tarkoittaa sitä, että inflaatio se vaan kiihtyy. Mutta rahan printtaaminen ei se ole mahdotonta, mutta siitä joutuu sitten maksaa seurauksia. Niin. En tiedä, kumpi mieluummin printtaa lisää rahaa vai printtaa mieluummin lisää rahaa vai ottaa velkaa? Niin. Kumpi mieluummin? Kyllä mä kannatan velan ottamista mieluummin. Velan ottaminen kuitenkin on sellaista, mitä EU-maat tekee. Anteeksi, joku just huusi sitä, että kohta ollaan Kreikan tiellä. Joku usko, että kohta ollaan Kreikan tiellä. Tätä, mitä huudetaan aina 5 vuoden välein, kun velka vähän kiristyy. Miten me ollaan Kreikan tiellä? Meillä on niin kuin korkeammallinen luottoluokitus edelleen. Meidän velkaantuminen on niin kuin Euroopan keskitaso, silleen niin kuin Kreikan tiellä. Ja niin kuin sitähän voisi kuvitella arvon perussuomalaiset, että te nimenomaan haluisitte, että meistä tulisi uusi Kreikka, koska siitähän te olette puhuneet, että se on niin epäreilu, että me joudutaan maksaa Kreikalle kaikki. Jos me oltaisiin niin kuin Kreikka, niin kaikki maksaisi kaiken meidän puolesta. Se olisi vaan reilu teille. Te olisitte varmaan vain iloisia siitä. Jep. Ja Suomea voi verrata Eurooppaa, vaan pitäisi muihin Pohjoismaihin. Se on totta, jos me verrataan muihin Pohjoismaihin. Jos me verrataan muihin Pohjoismaihin, niin Suomi on velkaantunut enemmän. Mutta se, mikä on suurin merkittävä ero vaikka meidän armaan länsinaapurin kanssa, on, että meidän talous voi huonommin. Ja minkä takia? Sen takia, koska meillä ei ole työntekijöitä. Meillä on suurempi työntekijäpula, mitä niillä on ollut. Ja mikä sen on aiheuttanut? No sen, että meidän maahanmuuttopolitiikka on paljon tiukempi. Että joo. Tämä tuli hyvä kysymys. Pitäisikö lukioiden keskiarvorajat poistaa? Mä en ole itse koskaan miettinyt oikeastaan hirveämmin asiaa. Onko sulla joku mielipide tuohon? Niin kuin Corille ei mitään mielipidettä. En tiedä, ei kiinnosta. Siis salee joo, miksei. miksei? Mitä merkitystä sillä kuitenkaan on? Nyt kun mä mietin, lukio kuin lukio. Samat paperit saat kuitenkin. Nyt kun mä mietin, niin sinänsä jos ne poistettaisiin, se voisi ehkä lisätä tietynlaista taas tämmöistä sosiaalista sekoittumista, koska nyt jotenkin musta tuntuu lukioon jotenkin, kaikki on jotenkin, no lukioillahan aina on toistensa kanssa niinku biiffiä. Ja sit kun mennään eri keskiarvoon, niin tää on niinku parempi kuin tää ja tää on huonompi kuin toi ja tämmönen. Niin sit jos kaikki menis vaan periaatteessa sinne, niinku, mikä oikeesti itteä kiinnostaisi tai olisi niinku lähimpänä, niin sit se voisi ehkä niinku silleen lisätä kyllä niinku positiivisia vaikutuksia sit niinku muuta kannalta. Mut sit se, että miten se toteutettaisiin, että pitäisikö kaikkien mennä vaan omaan lähilukioon, vai niinku, miten sit menis niinku se, että kuka pääsee niinku vaikka näihin niinku taide lukioihin. Niin, niinku, tää on legit asia, mistä mulla ei ole niinku mitään sanottavaa, en tiedä.
Joo. Ja mä jotenkin voisin kuvitella, että jos poistettaisiin tällaiset rajoitukset, niin mä en usko, että muuttaisi hirveän paljon mitään. Mä en Niin. usko, että sillä on kovin merkittävää vaikutusta mihinkään. Voisiko se vähentää tietyllä tapaa stressiä siitä, että ihmiset ei stressaisi niin paljon, että pääseekö ne niiden ykkösvaihtoehtoon vai ei? Sen Niin, takia, en tiedä. että riittääkö arvosanat sinne? Niin, en tiedä. Voi olla, että saattaisi helpottaa. En tiedä. Suomessa varmaan ole mitään stipendejä. Mun aikana oli vielä apurahaa saattoi saada. Mä en tiedä, mistä stipendeistä puhut. Kyllä mäkin opiskellessani sain stipendejä, mutta Suomen stipendit on vaan aika pieniä. Ne on yleensä muutamia satoja. Siinä missä niin kun mennään tuonne vaikka Amerikan mantereelle, niin siellä stipendi on sitä, että sun koko kouluvuosi on katettu sillä summalla, mutta kun Suomessa on ilmainen koulutus, niin stipendit on vähän toissijaisia. Joo, mä sain stipendin lukion ykkösvuonna kemiasta ja se stipendi ei ikin päätynyt perille asti. Mä Joo. sain lehden ilmaisluun, luvun, niin kuin lukemisen. En tiedä, miten suomen kieli taipuu, mutta se ei ikinä tullut mun luokse, koska mun osoite oli vaihtunut. Ja mun uusi osoite ei ikinä mennyt perille. Löytyy kyllä netistä, jos hakee mun nimellä, että mut on valittu siihen ja että mä oon saanut tämän stipendin, mutta mä en ikin saanut sitä itse stipendiä ja edelleen ärsyttää. Joo. Mutta se on aina stipendi, mitä mä oon ikin saanut ja mitä mä tuun varmaan ikinä saamaan. Mä oon muutenkin ehkä vähän, no en mä tiedä, onko mä stipendin vastainen, mutta mun mielestä niitä jaetaan niin kuin ehkä väärille ihmisille aika usein ja tosi silleen jotenkin niille, jotka niin kuin saa kaikista korkeimpia arvosanoja pelkästään. No joo, kyllä silloin, yläasteella, kun meille jaettiin stipendejä kanssa siellä, niin siellä kyllä oli myös tällainen vuoden tsemppaa ja YMS, Joo. tällaisiakin oli, että mistä niin kuin itse silleen, niin kuin itse sain. Silloin mä, okay, en mä voi enää puhua paskaa, mä oon aikuinen ihminen ja mä tiedostan, että kun mä saan äikästipendi, se ei ollut mitään, että mä olin nähnyt niin paljon vaan vaivaa, vaan mä tykkäsin äikästä ja se oli mulle vaivatonta. Siinä missä joku saa silleen, joku on onnistunut nostamaan vitosesta seiskaan se keskiarvo saa stipendia, mä oon siis silleen, really? Sinä saat seiskalla. Mutta tänä päivänä joo, eikä se nähnyt enemmän vaivaa kuin minä loppukädessä kuitenkin. Joo. Niko sanoo, että mä en saanut stipendiä, vaikka olin huippuoppilas. Huonompi keskiarvoiset vei nenän eestä. Musta tuntuu, Niko, että sulla on vähän tommonen uhrimentaliteetti. Aika katkeraa. Musta tuntuu, että Niko, musta tuntuu, että sä oot niin kuin se Suomen syrjityin henkilö. Musta tuntuu, Selkeä. että sulla on asiat tosi huonosti. Joo. Kukaan ei arvosta Nikoa. Ikävää. No. Toivottavasti hänkin löytää rauhan ja rakkautta. Nyt se sanoi, haha, en mä niin tosissaan sanonut. Ai, sä olit huippuoppilas. Okei. No sitten. Joo. Syrjityn henkilö, eli valkoinen heteromies, kyllä. Miksi Lauris laitoi tuohon edes kysymysmerkin? Sä olisit voinut laittaa huutomerkin. No kyllä ihmiselle joskus menee niin, että vertailee omaa suoritusta toista. Niin, no se on aika luonnollista, että niin tehdään. Kyllä. Kyllähän se aika luonnollista on. Tämä sama tyyppi koko ajan kysyy täällä mun kommenteissa kysymyksissä, se itse vastaa niihin. Niin kuin, ensin se huutaa täällä nyt, että miksi et vastaa kysymyksiin? No koska et itsekään älyä näistä mitään. Siis jos sä kysyt multa, että miten sit se valinta tehtäisiin, jos ei olisi keskiarvorajoja lukioissa, ja mä itse juuri äsken tässä livessä pohdin hänen, että mitenköhän se valinta tehtäisiin. Niin eiköhän se tarkoita sitten sitä, että nimenomaan mullakaan ei ole siihen vastausta, niin miten mä voin vastata sulle siihen kysymykseen, jos mä just pohdin, että mä en tiedä. Niin. Niin En kuin se, tiedä. kun mikään ei kelpaa. Niin kuin ei kelpaa se, kun vastataan, ja ei kelpaa se, kun sanotaan, että no en mä tiedä. Niin kuin vittu, mikään ei kelpaa. Niin. Nyt joku kysyi täällä, pitäisikö arvosanat kokonaan poistaa? Ei mulla ole tohonkaan vastausta.
Mä kaipaisin, mäkin tykkään laittaa mun näkemykset. Tää saattaa tulla teille vitun mututunteilijoille. Teille mututunteilijoille saattaa tulla yllätyksenä, kun te ette ole ikinä miettinyt, että voisitte tehdä näin. Mutta mä tykkään ottaa selvää niin kuin tutustumalla dataan ja tutkimuksiin, että mistä on hyötyä. Ja sen perusteelta mä luon sitten mun näkemykset ja mielipiteet. Et tässä todetaan, mulla on tässä 10 tutkimuksen meta-analyysi edessä, joiden lopputulema on se, että kun näin tehdään, niin tästä on eniten hyötyä. Sitten mä oon silleen, okei, nyt näyttää siltä, että tästä on eniten hyötyä. Sitten mä oon silleen, että mä olen tätä mieltä, koska mä kannatan sitä suurinta hyötyä. Niin. Itsekin yleisesti kannatan suurinta hyötyä. Nyt sama henkilö laittoi, kuulostaa kommunismilta, kun arvosanalla omalla panoksella ei muka ole enää väliä. Siis, Ja eli mä koska tiedän yhtään, mitä Vesa sanoi kommunismi oikeassa tarkoittaa. jotain. Eli Niin siis kuin legit. Mä sanon sanova, anteeksi, mä huudan. koska ei se mitään. Eli koska me sanottiin livessä jotain, niin se on absoluuttinen totuus, mitä nyt koko meidän yhteiskunta toteuttaa. Koska me Kyllä. pohdittiin jotain tiettyä asiaa. Jep. Hirsimies kysyy, sä perustat siis kaiken lukemaasi kysymysmerkki. No en nyt ihan kaikkea. En nyt ihan kaikkea. Niin kuin on joitain asioita, niin kuin mistä mun ei tarvitse lukea tutkimuksia, että mä tiedän, että joku asia on näin. Esimerkiksi tänä päivänä on itsestään selvää, että aurinko on ihan vitun kuuma. Mun ei tarvitse lukea erikseen tutkimusta auringon kuuma. Hei, voi vittu, okei, en mä tiedä, onko aurinko kuuma. Katsotaan aurinko, lämpötila. Pidetään mun periaatteesta kiinni. Okei, auringon pintalämpötila on 5000 celsiusastetta. Auringon ytimen lämpötila on 15 miljoonaa astetta. Okei, mä oon sitä mieltä, että aurinko on kuuma, nyt kun mä oon lukenut senkin. Ootko se niinku vittu ihan oikeasti niin simppeli, että sä oot silleen, että oi kaiken perustat lukemaan. Sille, jos mä haluan tutustua johonkin asiaan, mikä ei ole kovin yksinkertainen, kuten harvemmin yhteiskunnalliset asiat on yksinkertaisia, niin kyllä, mä tykkään tutustua asiaan ekana, ennen kuin mä alan antaa mututuntumalla fiiliksi. Oh my. Toi on vähän sama logiikka kuin, että jos sä luet jostain, että pasta on hyvää, sit sä et itse tykkää pastasta, niin koska sä oot lukenut, että pasta on hyvää, niin sit sä yhtäkkiä tykkäät pastasta. Niin, siis siihen nähden, miten paljon mä oon lukenut, että onpa tetsäpuu, kun ihmiset julkaisee uusi sushille meni, nam nam, niin hyvää, niin en mä nyt silti usko, että se on hyvää, koska mä tiedän omasta kokemuksesta, että se on Susista? paha. Ei, kun se on aivan järkyttävää paskaa. Siis mä olin viimeksi tänään, mä tein niinku yksin itteni kanssa aina treffejä sushi-buffetteihin. Kävin tänään uudessa paikassa, missä en ollut koskaan käynyt. Oli niin vibe, olin siellä ihan yksin, tai oli siellä muitakin, mutta niinku olin yksin syömässä siellä. Se oli niin hyvää. Niin hyvää oli. Sä oot tommonen perus susikommari, just tommonen, ennen susitreffeille itseni kanssa, sun pitäis muuta kallio, se sun pitäis asua. Sä oot tommonen kallio cool, muuta kallio. En Sit sä ikinä. voit käydä syömässä ylihinnoteltua raakaa ruokaa, Se ei jota ollut ollaan edes kääritty. hinnallista. Se oli 13,90 se lounasbuffa. Ja siellä oli Okei, todella laajasti kaikkea. Siis siellä oli niin okei. kun, sä sait, no okei, se maksoi kyllä 14,90, että sä menit viemään niin kun, tämmöisiä tuotteita suoraan sinne keittiöön, että ne paistaa ne sulle. Joo, okei. Hei, susibuffat, okei, se on totta. Ne on, jos on valmis syömään vitusti, ne on halpoja. Siis Mutta jos on pieni vatsa, niin sit se on kallis. ei, mä Että lasken, että mä syön niin kuin sen verran, että mulla on paha olo. Ja kun mä lähdin sieltä ja oli mennyt 2 tuntia, mä olen edelleen ihan täynnä. Niin kuin se oli mun, no mä en ollut syönyt aamupalaa edes ennen sitä. Että se on niin kuin, että jos mä meen sinne, niin se on sitten mun koko päivän ateriat. Että mä syön niin kuin siis 5 ihmisen edestä silloin siellä. mutta se Enkä toi häpeä sitä yhtään. on paras tapa taistella kapitalismiin vastaan, mennä lounasbuffaan syödä vitusti. Sä Kyllä. maksat paljon vähemmän jostain, missä maksaisit normaalisti tähtitieteellisen summan. Et joo. Niin, mä lasken aina, että mä voitan siinä, että mä syön siellä buffassa kolminkertaisesti vähintään kuin mitä niissä Joo. sushi-laatikoissa on, mitkä maksaa niin kuin joku 12 euroa kaupassa. Joo. Kyllä, Joo. kyllä.
Mutta en hirveän, käy, niinku hirveän usein käy syömässä noissa paikoissa, koska mä kyllästyn sen jälkeen, koska mä oon syönyt siellä niin paljon, että mä en halua maistaa sitä makua enää niinku kuukauteen enää sen jälkeen. Niin, nyt sä tiedät, miltä musta tuntuu jatkuvasti sushin suhteen. Se tulee niinku korvista ulos, ne vikat palat aina. Alkaa maistua jo melkein pahalta, kun mä oon syönyt niin paljon niitä. Jos mietitään niinku ketä yhteiskunta oikeasti syrjii ja ketä se palvelee, niin yhteiskunta palvelee ennen kaikkea ihmisiä, joilla on aktiivinen bulkkikausi meneillään. Koska ne on silleen, että me mennään nyt syömään lounasta treenin jälkeen, ja sitten ne vetää siellä sen 500 grammaa proteiinia kerralla. Semmoset 3-4 000 kaloria kerralla, kun ne käy sushiin vähän napsimassa. Itselämä on helppoa. Ne tekee mitä ne haluaa, ne tekee se halvalla vielä. Aika helppoa. Kyllä. Joo. Mä oon ite, mulla on tavallaan tämmönen hot take tosta bulkkaamisesta sen verran, että mä oon huomannut, että musta tuntuu, että aika usein, kun ihmiset bulkkaa, niin siinä tulee esille semmonen tietynlainen syömishäiriö, niin kuin käyttäytyminen. Mm, kyllä, diettaaminen sama juttu. Joo, kyllä, siinäkin. Kyllä, kyllä. Se on tänä päivänä, seuraat sä fitnessurheilua ollenkaan? Todella vähän, en oikeastaan. Mä oon itse seurannut sitä, varmaan 10 vuotta, niin en mä mikään kovin aktiivi seuraa. Mulla on muutama fitnessurheilija, joita mä seuraan. Ja näin ollen pysyn kiinnostuneena kuitenkin. Ja siis yksi mikä niin on semmoinen erittäin hyvä, mihin niin ollaan nyt panostettu kuluneen 5 vuoden aikana, on just mentaalivalmennus. Että ollaan panostettu siihen, että tiedostetaan, että se fitnesskulttuuri, kun sä preppaat ekana diettiin varten, eli bulkkaat ekana selkeä, preppaat kisoon varten, eli diettaat itses vitun niin kuin superkireeseen kuntoon niin kuin tosi nälkiintyneeksi käytännössä. Että se lietsoo niin vahvasti syömishäiriötoimintaa, ja niin kuin, että koska se on itsessään se on syömishäiriökäyttäytymistä. Että panostetaan siihen, että ihminen tiedostaa, missä menee semmoisen niin kuin itsensä semmoisen niin kuin terveen niin kuin rajoittamisen raja, että siinä kohtaa, kun se alkaa vaikuttaa. Esimerkiksi yksi, jota mä nyt tässä olen seurannut, jolla niin kuin alkoi toi niin kuin jatkuva tuommoinen kisaputki, alkoi stressaa sen verran paljon, että oli vaikea enää kyetä oikein minkään muuhun. Niin otti kokonaan välivuoden, ja nyt on vaan semmoinen niin kuin hillitty massankeruukausi vuoden verran, mikä niin kuin on. Tekee luonnollisesti hyvää, että ihminen vaan syö hyvin ja lihas kasvaa sitten hitaasti. Joo. Että kyllä se on totta, siis kun ihmiset lähtee ekoin kertoa omin päin. Minä olen muun muassa itse tehnyt tämän omin päin, lähtenyt ekaa kertaa bulkkaamaan ja diettaamaan. Se on kamalaa ja se on ahistavaa. Tosi ahistavaa. Sä katot sun lautasta ja näet vain ainoastaan kalorit ja makrot siinä. Ja joo. Tänä päivänä elämä on helppoa, mutta silloin mä muistan, ne ekat kerrat oli aika stressaavia. Joo. Ja itse en varmaan koskaan lähde bulkkaamaan. En usko ainakaan. Jotenkin musta tuntuu, että on muutenkin vaikeaa niin syödä tarpeeksi. Se, että mun pitäisi syödä niin yli sen kulutuksen, niin se on vielä vaikeampaa. Mutta nyt mä oon kyllä löytänyt tämmöisiä niin hyviä niin keinoja, että miten mä saan syödä tarpeeksi. Maapähkinävoita. Mä syön sitä. Siinä on hyvin energiaa ja proteiinia ja niin kuin siinä on hyviä rasvoja, kun se on maapähkinää. Ja se on oikeasti hyvä. Sitä mä sekoitan siis sitä maitorahkaa ja banaanijogurttia sekaisin lasiin. Sitten mä juon sen. Se on hyvä. Toinen on keitetyt kananmunat. Älä tuo mun maahan tollasia Australian vegaanihöttöjä. Siis, mitä jogurttia? Banaanijogurtti ja maapähkinävoita sekaisin. Siis on niin hyvää. Se on ihan käsittämättömän hyvää. Mä en edes tykkää maapähkinävoista mitenkään hirveä silleen yksitellen, mutta välillä myös, jos mulla on oikeasti kiire, niin se on 2 lusikallista maapähkinävoita ja sit joku piltti siihen kylkeen ja sit mä oon niinku done. Siis sut pitäis muiluttaa Australian rajalle. Toi meni nyt liian pitkälle.
Herranen aika. Se on niin toimiva, se on niin hyvä. Myös maapähkinä, mutta Ah. sitä voi tunkea kaikki, jos sä teet jotain kastiketta, niin sinne vähän sitä ja niinku tälleen. Se on niinku, siis, se on loistavaa. Se on niin hyvä. Mut sit, niinku, mut mä yritän kyllä sitten myös niinku syödä niinku kasviksia. Ja kasvisten syöminen on mun mielestä kaikista raskainta. Ja mua ärsyttää, kuinka osa fitness-ihmisistä, niin ei syö kasviksia. Vaikka ihmisen pitäisi syödä, ne puhuu mukamas terveellisestä ruokavaliosta ja sitten ne ei syö itse kasviksia. Mä voin kertoa sulle tähän mun ratkaisun, minkä mä löysin. Mä itse tänä päivänä mä en syö kasviksia sen takia, koska mä en välitä mun terveydestä. Back in the days mä välitin mun terveydestä. Mä en ollut mikään suuri kasvisten ystävä. Mä söin myös kohtaan niitä niinku aktiivisesti jokaisella lämpimällä aterialla. Etenkin kun mä Joo. bulkkasin. Ei kun etenkin kun mä diettasin, mutta niinku, silloin kun bulkkas, niin kasvikset tuntui vaan, ne vaan täyttää sua, mutta niistä ei tule energiaa ollenkaan. Niin millä mä ratkaisin tämän lopulta oli se, että mulla oli aina aamuisin oli semmoinen blenderikokoinen hirviösmoothie, niin kuin silleen niin kuin 1,5 litraa, Joo. jossa mulla oli vaan viherjauhetta vitusti. Se oli ihan hirveän paha. Se oli oikeasti, se oli betonin näköistä ja rakennekin oli about sama. Se oli Joo. hirveän paha, mutta joka aamu mä vedin sen ja kai mä olin sitten terve silloin. Mä söin vaan terveellisesti. Siis mä en voi Mä vihasin uskoa. mun elämää, mutta olin terve Mä en voi tai uskoa, että jotain. sä äsken siis arvostelit mun rahka banaanijogurtti maapähkinä voi sekoitusta. Samaan aikaan sä oot itse juonut jotain tollasta. Siis mun ihan uskomatonta. Validi kritiikki, mut mä oon tullut sen jälkeen uskoon ja ymmärtänyt, että dominokeksit on hyviä ja että niitä kuuluu syödä, kun ne on Niin hyviä. on. Joo. Dominokeksit on kyllä hyviä. Joo, ei siis kun viherjauhe pilaa kaiken. Se siinä on niinku perseessä, että se on niinku, se, niinku mä aloin käyttää pinaattijauhetta, koska pinaatti oli vähiten pahan makusta, mutta niinku, tiedätkö kun sulla on, ajatellaan niinku semmoinen hyvä beissi smoothielle, Joo. on banaani ja sitten marjoja, niinku mielellään punaisia marjoja, niinku mansikkaa ja vadelmaa ennen kaikkea. Siinä on hyvä beissi. Joo. Mutta sit kun sulla on sun makrokaloriaivo, tässä mietin, mun täytyy saada vaan paljon energiaa. Ja oot silleen, että okei, no mitä tänne kuuluu sitten laittaa? No siemeniä ihan vitusti. Ihan vitusti siemeniä, yleensä mä söin aurinkokasiemeniä, koska ne oli halpoja. Joo. Sitten sinne kuuluu laittaa jotain, missä oli vähän jotain, niin kuin, vähän jotain ekstra kaloria. Mä käytin Joo. jotain rahkaa monesti. Niin kuin, se oli aika, kun mä olin vegaani, niin jotain vegaanirahkaa. Silloin kun niitä alkoi tulla, Joo. Alpro Go One ja sun muita. Sitten se vitu viherjauhe. Sitten se vitu viherjauhe, joka pilasi valmiiksi kaiken. Ja sitten mulla oli niin paha kriisi sen kanssa, että mun paino ei noussut, vaikka mä niinku, musta tuntuu, että mä laskin, niinku mun kulutus, energiakulutus oli niinku noussut. Ja myös silloin liikuin tosi paljon. Mun Joo. niinku energiakulutus oli niinku noussut silleen, että mulla ei niinku semmoinen 5000 kaloria ei tehnyt vieläkään yhtään mitään. Niin sitten mä aloin pikkusen, ja kun joku sanoisi, että ehkä syömishäiriö käyttäytymistä liittyy tähän niin kuin mentaliteettiin, niin mä aloin lorautella sinne aina vähän öljy sekaan kanssa. Eikö se öljy siellä oikein maistunut miltään luonnollisesti? Ei se hirveästi rakenteeseen vaikuttanut, ellei sitä onnistu lorauttaa vahingossa vähän liikaa, mutta niin kuin semmoinen puoli desi. Meni vielä ja en mä muista enää, siitä on niin pitkä aika, en mä enää muista saanko mä mitään niin kuin erityistä aikaan sillä, että vaikuttiko se mihinkään vai missä kohtaa mä kyllästyin ja aloin sitten taas pudottaa painoa, mutta niin kuin, Joo. se oli kyllä se, mä muistan, että mulla oli semmoinen olo, että mä teen jotain luvatonta siinä kohtaa, kun mä aloin laittaa sitä öljyä sinne Kyllä. smoothieen. Sano vielä, että se oli jotain rypsiöljyä. Joo, harmita vaan Taitava. ripsiöljy. Joo. Joo, Tosi nimenomaan. hyvä. Hyi, hyi, Kyllä. en testaisi. Mä pysyn ihan mieluusti siinä mun rahkabanaani maapähkinä voi jutussa. Joo, ei se tällä jälkikäteen, nyt kun kaiken tämän jälkeen ei se rahka banaani maapähkinä, ei se kuulostakaan ihan niin pahalta kuin mitä se hetki Niinpä, sitten kuulosti. niinpä, niinpä. Jossos.
Joo. Kulta, milloin, missä se tatu on? Tulossa. Eli on tulossa. Mintun pikkusisko on tulossa meille yöksi, koska hän lähtee jälleen ulkomaille. Aha, Se lähtee, okei. se, lähtee, se, se, se käy aina kaikkea, se on I guess kulttuuri-ihminen. Joo. No. Joo, mustakin olisi kiva mennä jonnekin, mutta junalla. Mutta en tiedä yhtään, miten se toimii. En ole selvittänyt vielä mitään, No. mutta siis ennen tätä sotaa, niin Venäjän Ukrainan sotaa, niin Tokioon pääsi yhdellä pysähdyksellä. Se junamatka tosin kesti 2 viikkoa, mutta missä se pysähdys olisi ollut? Yli Moskovassa ja sitten siitä suoraan Tokioon. Mun mielestä toi on aika siistii. No joo, mä just mietin, niin kun, että Venäjällä pääsee junalla, mutta joo, ei taida nyt oikein enää päästä. Ei Niin. taida enää. Okei. Lopetan. Et häiritseekö mä teitä, kun mä huudan tässä? Sitä mä lähinnä kysyn. En mä tiedä, on vastaus. En mä tiedä, on kaikista paras vastaus. Ei joo, se kattaa kaiken. Se voi vastata mihin tahansa. Ja se sopii tilanteeseen kuin tilanteeseen. Joku kysyy, että Olli, saanko modit? Mä en anna niinku modeja vaan sille randomisti enää ihmisille. Mulla on niin saatanan monta luotettavaa, kohtuuluotettavaa. Olli, anna mod, on asiallinen. Niinku, tää on sama juttu kuin ku Ivan Puopola oli silleen, että minun nimeni on venäläinen ja minun puolisuku on Italiasta. Ja sitten sen jälkeen kuluttaa 20 minuuttia vakuuttelua siihen, että se on oikeasti tosi suomalainen. Niin mulla tulee vähän semmoinen fiilis, että no ootko sit kuitenkaan. Jos joku sanoo, tulee huutamalle käpsille, että Olli Anna modit on asiallinen, mä en usko. Mä en Joo. usko. Siis mulla ei ole vieläkään. Mulla on mun 2 kaveria ja sinä ja sit yksi toinen ehkä. Mut mä en kyllä vielä, mä tavallaan niinku osittain tykkään, kun sinne tulee niitä vihajuttuja. Koska mä ajattelin tämmösen hyvän käytännön, että jos kysymys ei ole kysytty asiallisesti, niin mä vastaan siihen. Joo. Mulla on tälle aina, aina kun mä pidän yhteislive, niin mulla modit käy villinä. Mulla eilen Jerry Liftsin kautta pidettiin live, sen jälkeen mulle tultiin laittaa IGC-viestiin, että voisinko päästä takaisin sun profiiliin, että sanoin sinne, sanoin kommenttiin, en kestä, kun Jerry patcheimasi siellä, että kommentoin, että en kestä, ja sitten joku esti mut, mä olin, joo. Modit aina väliin päätyy villiintymään. Jos mä saan tietää, kuka tän on tehnyt, kuka tällä tavalla fleksaa omia oikeuksia, niin mä otan ne modit pois ja estän itse kokonaan. Ja nyt kannattaa modit olla huolissaan. Tuossa oli just yksi perus homofobinen kommentti, mihin mä olin just vastaamassa. Oi! Niin mä olin just vastaamassa ja sitten joku kerkes estää tämän ja nyt mä en kerkeä vastaa siihen. Ja sanonkin vielä, modit, muistakaa, että me kannatetaan ennen kaikkea hiljentämistä. Jos mä joskus pidän liveä, voi olla, että mä kaipaan homofobikoita tänne tappelemaan. Satana. Joo. On niin vaikeeta. Joo, mä haluan jotain vähän niinku draamaa näihin mun liveihin yleensä. Draama on the shit. Kyllä. Joku kysyy, että pitäisikö tulorajoja korottaa vai poistaa kokonaan? Mitä tulorajoja? Niin kuin opintotuen vai minkä? Mistä me puhutaan? Mä oletan, että tämä on varmaan opintotuen tai niin kuin liittyen opiskelijoihin. Niin, no, mä oon ehdottomasti mieltä, että ne pitää vaan poistaa kokonaan. Joo, kyllä. Joo. Kyllä, kyllähän se taas tekee niin kuin siitä työnteosta kannattavampaa. Mä muistan yksi mun tuttu, tää on just tää, niin kuin, yksi mun tuttu on ollut siis työttömänä varmaan viimeiset siinä koko ajan, kun mä oon ollut elossa, eli 20 vuotta kohta. Ja hän otti viime kesänä ekaa kertaa töitä, siis varmaan niin kuin tämän 20 vuoden aikana oikeasti. Ja hän sai vähemmän tukia kuin mitä hän normaalisti saisi. Niin. Toi on ongelmallista. Ja toi on se, millä niin kuin ei kannusteta työntekoon. Niin kuin puhumattakaan siitä, että niin kuin se on niin yleinen opiskelijan stressi, että kun se tekee töitä opiskeluohella, joutuu jatkuvasti laskemaan, että milloin se on tehnyt töitä niin paljon, että se enää voi tehdä. Ja sitten kun sille tarjotaan töitä lisää, niin sitten se on silleen, mä en oikein viittis ottaa näitä vastaan. Ja
Ja niin kuin mitä tulee tähän, että sitten helpotetaan irtisanomista vielä, mikä on asiallinen syy antaa kenkää. No, onko asiallinen syy antaa kenkää ihmiselle, joka ei ota kuun viimeisenä kolmena, vuoden viimeisenä kolmena kuukautena enää ota töitä vastaan, koska se on huolissaan tulorajoista? Onko siinä kohtaa asiasta antaa kenkää? Joku sanoisi, että on. Joku sanoisi, että on. Et joo. Joo. Hei, milloin sä oot syntynyt? 2003. Joo. Okei. Elokuussa. Mä en kerro päivää sen takia, koska mä en halua tietää, jos joku on syntynyt samana päivänä kuin mä, koska mä haluan pitää sen itselläni. Oot sä kertoo, oot sä leijona vai neitsyt? Mä oon leijona. Veli! Veli! Noniin, all right. Sä et voi kertoa, koska sä et halua tietää, mutta mä tulkitsen sun ilmeestä, että onko se vai eikö se ole 17. päivä. Ei oo, mutta tosi Noniin. lähellä. Tosi lähellä. Noniin. Vittu leijona, jees. Onko mikä ihme, että saatana kaksi leijonavassaria tulee toimeen hyvin? Ei oo. Ei oo. No. Joo. Ai ai. Siis mulla on, mä muistan, mä puhuin yhden mun kaverin isän kanssa, hän on kokoomuslainen, niin mä käyn hänen kanssa aika usein tämmösiä kevyitä väittelyitä, se on ihan mun joo. lempi niin kuin ajanvietettä. Ja me puhuttiin jostain tyyliin tästä uudesta hallitusohjelmasta tai jostain, ja sit hän sanoi mulle niin kuin, että mä oon eri asia, koska mä oon niin kuin hyvä vassari. Ja mä edelleen mietin, mitä toi tarkoittaa, koska mun mielestä mä oon aika semmonen niin kun, vaikka mä oon ylpeä vassari, mun mielestä mä oon aika perusvassari. No niin, niin munkin mielestä. Ja tää on myös sama, mitä mä oon huomannut muidenkin kanssa, että kun mä keskustelen, niin sit ne niin kun, ei edes oo munkaan välttämättä mitenkään kauheasti eriävää mieltä, vaan niillä on pelkästään vaan asenne sitä niiden omaa mielikuvaa kohtaan, minkä ne on itse kehittänyt niiden pienessä päässä. Joo, siis toi jotain, mitä mäkin kuulen, toi, että Olli on ainoa vassariöyhöttäjä, jota jaksan kuunnella. Silleen niin, mä oon itekään, en ole mitenkään kovin niin kuin eksoottinen vasemmistolainen, mä oon hyvin tyypillinen vasemmistolainen. Että tämä on niin kuin, kun ihmiset on silleen, niin kuin, se on vasemmistolaisuus on persoonajuttu, niin niin, se joo. Että puhutaan aatteellisuudesta, puhutaan niitä, mitkä on ihmisten periaatteita, näkemyksiä, poliittisia asetelmia. Joo. Mä kyllä koen, että vasemmistolaisuus on mulle kyllä myös persoonallisuusjuttu. Ainakin mä oon tehnyt siitä nyt semmosen. En kai ottaa sitä pois. Mä tein myös itse ruskettavalla itselleni vasemmistoliiton logon tuohon mun käteen. Kun mä pellelin, siis mun jalat on ihan täynnä siis, mä en kehtais näyttää, mutta siis tää on niin kun, kun mä oon sanonut, että mulla on ADHD, niin se ei ilmene välttämättä impulsiivisena rahan käytöllä tai niin kun tyhmillä asioilla. Mut sit kun joku antaa mulle vaikka niin kun itse ruskettava purkin, mun kaveri itse rusketti itsensä ja pyysi, että mä itse rusketan sen selän. Ja sitten että ei vitsi, mähän piirrän tähän tällä niin kuin itteeni. Ja mä piirsin, mun jalat on siis tällä hetkellä täynnä kaikenlaisia erilaisia kuvioita. Virgard Jeikki sano, on vain itse ruskettavat kalsarit. Mut siis joo, siis sulla toki niinku varmaan osa persoonaa on vasemmistolaisuus. Sun TikTok-nimi on Ylpeä Vassari kanssa. Et musta tuntuu, että se on siihen sisään ajettu, mutta en mä tiedä. Siis ei, mun lemppari kommentit kaikista on niitä, kun joku tulee kysymään mulle näihin liveihin, että ootko sä siis vihreistä vai vasemmistoliitosta vai niinku, mihin puolueeseen sä kuulut? Mä oon silleen, se lukee tossa. Se lukee tossa, että mihin puolueeseen. Minkä takia mä olisin vihreä ja mun nimi olisi Ylpeä Vassari? Niin sille, mutta toisaalta tämä on tätä samaa porukkaa, jotka tulee sanomaan, että vasemmistoliitto, vihreät ja SDP on kaikki liian lähellä kommunismia nykyään. Että kun ihmisten perusymmärrys on olematonta, niin mitä odottaa? Ja se onkin hirveä asia, jos ne on hirveän lähellä kommunismia. Anteeksi, älä sano noin, koska
Mä tiedän, että sä tiedät, mutta nää ei tiedä. Niin nyt mä ajattelen, että no nyt se yksi vassari sanoi, että kyllä mulla on kommareita kaikki. Sä teet mun elämästä vaikeaa. En sanonut. Niin, no näin ne sen kuulee. Joo. No, luoja kiitos, mulla on täällä enää 23 paikalla, niin ehkä vahinkoa ei Joo, päässyt mullakin on joku tapahtumaan. 20 tällä hetkellä, niin nyt voi sanoa vähän tämmösiä Nyt voi sanoa. Nyt voi ei ihan sanoa, että kaikki hirveästi. porvarit hirtoja, haistakaa paska. Joo. Nyt voi sanoa. Mä odotan, että joku alkaa screen recordaa näitä mun livejä ja tekee niistä jotain tämmöisiä hienoja editteitä, että mä mukamas sanon jotain, mitä mä en sano. Jep, no sepä se. Joo, En ekaksi oli usko joku sitä 70. kukkia. Lauri just sanoi, että ekalla oli joku 70+. Mulla oli tässä alkuun oli päälle 70 ihmistä. Mutta sitten kun tämä on Joo. ollut meillä vaan tänään niin kuin pelkkää perseilyä paskajaamista, niin ei ihmisistä jaksa kiinnostaa. Joo. Tähän mennessä me ollaan kaksi kertaa ollaan puhuttu, me ollaan molemmin kerran oltu hyvin niin kuin sisällä aiheessa Kyllä. ja asiassa. Nyt me ollaan niin kuin, hei, voitko kertoa sun Pride-suunnitelmat nyt tässä samalla? joo. Mä menen siis nyt ekaa kertaa. Mä en ole koskaan ollut aikaisemmin. Mä oon aina ollut jossain muualla tai sit mä oon niinku vaan missannut. Mutta Joo. nyt menen tosiaan. Mä teen sen lipun sinne itse. Mä menen yhden mun kaverin kanssa, mutta sit sinne tulee kyllä kans muit mun kavereita. Aion mennä sinne kulkueeseen, tehdä jonkun tämmöisen kyltin, mä en tiedä vielä mitä mä kirjoitan siihen, mutta jotain nokkelaa, sen mä tiedän. Ja mä aion huutaa mun siis äänen silleen, että mä en puhu seuraavana päivänä. Okei. Se on mun tavoite. Joo, mä uskallan väittää, että mä en ole sen kulkueeseen menossa, koska tosiaan 12, mä oon 12 päässyt vasta REM-uneen. Joo, sä lähdet niinku päinvastaisesti. Lauri sanoi, että Ester, mäkin meen ekan kerran Prideihin ja Helsinki. Kyllä, Lauri on ekan kertaa tulossa No niin. Helsingin Prideihin. Yes. Oho. Joo. Nyt alkaa, Kyltti. nyt tuli 20% on enää akkuu. Sitten kun tulee 10%, sit mä joudun lopettaa, koska tää ei toimi, jos mä lataan mun puhelin samaan aikaan. Joo. Mä ennakoin vielä, kun mä menin nukkumaan mun päiväunille, niin mä laitoin mun puhelimen laturiin, että mulla on akkuu kerrankin, kun me aloitetaan tää live, koska mulla ei ikin oo kuin joku 30%. I get it. I get Joo. it. Mä olen itse oppinut kantapään kautta, kun mä oon pitänyt liveä niin helvetisti, että aina kun mä tiedän, mä oon pitämässä liveä, niin ei muuta kuin puhelin laturiin vaan ekana. Joo. No. No, mä oon miettinyt sitä Pridea, että olisi sinänsä ihan kiva mennä. Viime vuonna ei tullut käytyä. Olisi ihan kiva, mutta mä en ole niin kuin tänä vuonna, mä en ole ollut millään tapaa tiedä, että semmoinen ihminen, joka olisi viettänyt aikaa niin kuin missään porukassa. Puhumattakaan siitä, että kaivari on niin kuin täynnä ihmisiä, jotka örveltää ja pitää meteliä. Niin. Okay, en mä tiedä. Kaivarissa vappuna. Oli kaivaris vappuna. Olin. Mä olin Ylläri. siellä. Oliko siellä ylioppilaslakki päässä vai mitä? Kyllä. Mä olin jo. Luopio, Luopio. Lakkivappu. Oli mun eka lakkivappu. Lakkivappu. Luopio. Mä oon ite niin kompariperheestä, että ylioppilaslakki Luopio. Siis. Siellä pitää olla nyrkit pystyssä. Ehkä jonkun katkaistu haulikon kanssa valmiina vaan ampumaan kapitalisteja. Ei siellä muuta kuulu tehdä. Minkä lisäksi, ei kuuluisi mennä kaivariin, kuuluu mennä Hakaniemen vapputorille. Sinne kuuluu mennä. Kaivari on vaan semmoinen, että sä voit mennä sen tiistaina tai vappuna. Ja aina se ryypätään. Niin. Siis mun ylioppilaslakissa lukee muuten fiksuster, joka on yhdistelmä sanoista fiksu ester. Mä oon sen verran fiksu, että mä ymmärsin sen ilman, että selitit. Kiitos, että selitit. Mä ajattelin, että joku ei ehkä ymmärrä, niin mä selitän. Mutta joo. Ja sit siellä on kuva Minionista, jolla on ylioppilaslakki päässä. Mä teetin sen, makso ihan liikaa. Minion, jolla on lakki päässä. Joo. Se sopii Sä mun Minion teemaan. oot tänään tarjonnut niin paljon red flaggeja. Eka se vitun maapähkinä voi jogurtti, sushi, lakkivappu kaivarissa ja joku minion juttu. Mä en Mä tiedä annan sulle omasta. vielä yhden. Mä vaihdoin nytten joululakanat, koska jouluun on enää alle puoli vuotta. Mulla on sellainen laskuri, että mä lasken koko vuoden, että kuinka pitkä aika kunnes on joulu, koska joulu on mun lempijuhla. Niin, kapitalistin suurin pyhä joulu. Kyllä.
Oh Paitsi, boy, että oh mä teen boy. enemmän ja enemmän joka vuosi itse tehtyjä lahjoja. Mun isä on maailman paras. Hän toivoo aina, meillä on joululahjalistat, että kukaan ei osta mitään turhaa, vaan ostetaan oikeasti tarpeeseen asioita, mitä oikeasti tarvii. Ja mun isällä on joka vuosi siellä, että se toivoo jotain runoa tai tanssia tai jotain esitystä. Ja sit mä annan sille tyli jonkun runon. Mä lupaan, sun isä ei ole olemassa. Toi kuulostaa oikealta ihmiseltä enää. Mitä helvettiä. No, eikä sit No mitään. paras. Joo. Joku tanssi? Mitä helvettiä? Onko tämä tapahtunut niinku silloin niinku 10 vuotta sitten, kun sä oot ollut 9-vuotias vai niinku kuluneen 2 vuoden sisään? Ai kauheata. Ei, se on ihan parasta. Ja sit se toivoo aina jotain yhteistä kokkaushetkeä, että niinku ollaan yhdessä ja laittaa jotain ruokaa. Että se haluaa kokeilla jotain uusia juttuja. Mut sit taas mulle tuntuu tosi kummalliselta ajatella, että on tuommoista hyvä suhde vanhempiin kanssa, että voitais kokata yhdessä. Mä niinku, yhdessä kokkaaminen on muutenkin tuskastuttavaa, huomattakaan siitä, että sen tekisi sitten vanhempien kanssa. Ai kauheita. Joo. No. Joo, mut joo, mä rakastan joulua ja mulla on muutenkin tämmösiä vähän outoja juttuja aina, mitä mä niinku teen. Mulla on myös pakkomielle aina tasaisin väliajoin ostaa mun kotiin jotain outoja elementtejä. Tämmösiä, ja sekä hattuja. Mä omistan siis monta outoa erilaista hattua. Mikäs siinä? Mikäs Mitä mä omistan enemmän kuin keskivertoihminen? Varmaan koltteja, en mä tiedä omistaako mitään muuta enempää. Poltteja löytyy, mutta niitäkään nyt käytetä, kun ei mennä polta röökiä, niin nyt niitäkin vaan olemassa. Eikä niitä ole sille varsinaisesti keräilty. Toki mä aina, jos mä näin jonkun hienon koltin, mä ostin sen. Mutta niin se on lähinnä se, että kun ne hävii koko ajan. Eli kun talvella, kun on käytössä 3 eri takkia, niin jokaisesta takista löytyy 5 kolttia. Ja jos me vaan koottiin ne yhteen tuommoiseen koriin tuonne, on niitä siellä jokunen kappale. No niin, no se on ihan hyvä. Joo. Joo. Oi, mä oon niin väsynyt, Jeesus Kristus. Mulla on sellainen taulu, jossa on joku random jalkapallojoukkue. Mä ostin sen kierrätyskeskuksesta 5:sella. Mulla ei mitään heukeita siitä on. Esittelit sä se jostain sun livessä, jos sä tuli ekat livessä. Joo. Tai jotain. Muista mä olin silloin paikalla, mä näin kun sä esittelit sen, ja kun ihmiset triggeroitu, kun sä et tiennyt mikä joukkue se oli. Siinä lukee, se on tyyli FC Espoo, mutta siis se on vielä suoraan mun vessan oven niin kuin vastapäätä, että kun mulla on vessan ovi auki, niin mä näen sen suoraan, kun mä istun pöntöllä. Se on suunniteltu tahallaan silleen. Joo, se oli mahtava. Mun kaveri oli silleen läpällä, että vois ostaa ton, niin sit mä olin vaan silleen, että mä ostan ton, ja sit mä ostin sen. Mikäs siinä on? Mikäs siinä? Tai siinä sen kummempaa. Joku niin huutaa, että Jerry pitää live, kutsukaa Jerry live. Mä juttelen Jerrykaan viikonloppuna uudestaan, en mä nyt juttelen Jerrykaan. Mä haluun lopettaa. Että tiedät. Mä tässä hingon sitä, että mun ei tarvitse puhua enää. Joo. Se on ihan hyvä välillä olla myös hiljaa. Anteeksi, mitä sä olisit sanoit mulle? En tiedä, toi oli täysin vale, koska mä en ole koskaan hiljaa. Joo, en minäkään. Niin kuin mä sanon, että mä odotan, että mun ei tarvitse enää puhua, mutta ei se tarkoita sitä, että musta ei lähti sääntä enää. Siis mä olin mökillä mun kavereiden kanssa juhannuksen, me pelattiin juomapeliä ja siinä piti keksiä sääntö. Mun kaveri keksi säännön, että mun pitää olla hiljaa. Sitten mä olin Oi, hiljaa kauheeta. Sen koko loppujuomapelin ajan. Niin kai sä ymmärsit, että kaveri oikeasti tarkoitti, että sä pidät aina liian kovaa meteliä rivien välissä. Joo, mun toinen kaveri sanoi, että mä oon elävä sketsihahmo. Että mä en ole niinku todellinen. No ei kai siinä mitään. Ainakin ihmisillä on hauskaa. Tai ei, voi vittu, sekin oli loukkaus, koska sketsihahmot on vitu paskoin nykyään. Toikö totta? Ai. Mut hei, mä voisin nyt sanoa hei hei ja hyvästi. Joo. Jos mulla on mitään Pride-suunnitelmia, mä infoon. Jos ei, Joo. niin ehkä mä infoon siitäkin. Ja ihmisethän juhlii sieltä yliin, tai protestoi niin kuin loppuun asti. Että kyllä voi tulla kulkuen jälkeenkin mun mielestä. Joo. Mä oon ollut kulkuessa kerran elämässä, niin en mä oon yleensä, kun mä oon Pridelle mennyt, mä oon nimenomaan tullut kaivariin vaan.
istumaan ja juomaan viinaa tai jotain vastaavaa. Eivät se ole viinaa, jotain vastaavaa. Joo. Joo, se kuulostaa vähän ikävältä se kävely. Mä en ole oikein kävely ihmisiä, mutta ehkä mä nyt voin ihmisoikeuksien puolesta tämän kerran Ehkä kävellä. kerrankin nupukiveyksellä Helsingin ydinkeskustassa ylämäkeen. Muut Joo. ihmiset tuuppii. Paitsi ylämäki on kivempi kuin alamäki, joten sinänsä ei haittaa. Sanottua niille, jotka on pyörätuolissa. Siellä on niitäkin aika paljon. Mä lupaan työntää heitä, jos tarvitsee. Niin mä voin sanoa ton. Siinä tulee hyvää reisitreeni sitten samalla. Niin ei haittaa. Se on totta, ei tule niille, jotka on pyörätuolissa kuitenkaan. Ei. Itse hyödyn. Itse hyödyn. No, joo. Pyörätuolissa ole vain saa treenaa edes se ojentaji, kun sä haluat pitää sun reisipäivä samalla. Joo. Okay. Mutta hei, mä sanon sinulle nyt hei hei ja joo. hyvää päivän jatkoa. Joo, tai ehkä enemmän illan jatkoa, mutta kuitenkin. No joo, nyt ja alkaa pikkuhiljaa vaan. Ensi viikolla uudelleen. Ehkä me ensi viikolla niin yritetään olla aiheessa. Ehkä me joo, puhutaan jostain ehkä oikeassa. Hyvä. Joo. Joo. Tämä nyt oli kaikin tavoin kaos, mutta tämä oli, ihan hauska. Mut yes. hei, näkemiin. Näkemiin. Lauris, mä meen kanssa kulkueeseen ja sydänvika. Niin. Suurella sydämellä sinne. Oho. Ehkä mä sanon teillekin nyt niinku hei hei ja huomenna pitäis pitää retoriikkapohdintalive, väittelypohdintalive, mut en tiedä missä kohtaa, varmaan vasta joskus illalla. Hei hei, pitäkää hauskaa.